Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Start recording. Ja nytten päästin aloittamaan Original Cast 65. Tänään meillä on Tuomas sekä Pekka Kotipohja on tulossa kohta linjoille, ja tänään meillä on erittäin hyvä show tiedossa. Mä keksin tämän idean, mitä me tullaan tekemään. Mä itse keksin, kukaan ei edes keksinyt tätä, niin mä oon niin ylpeä tästä ideasta. Kaudulla ootan. Ei, tää on hyvä juttu, mutta mä haluan vähän pitää hauskaa tätä tehdessä, mutta ennen kuin Pekka tulee linjalle, niin käydään vähän kuulumisen läpi. Näyttähän sun villakoiraiselle. Taitaan katsoa tämä tämmössä talvi-iskussa, koska mä tuli vielä trimmiin tämän, mutta kun tänne on taas luvassa ensi viikolla niin kylmä, niin se jäätyy, jos me vähän lyhyeksi sen. Niin nyt se on vähän tämmöinen. Suomessa on vissiin ollut aika koviakin pakkasia, mitä jengi on nyt valittanut. On varsinkin pohjoisessa ollut 40. Joo, siellä missä isä ja äiti asuu, niin siellä on ollut 40. Täällä on ollut joku 17, mutta sitten kuitenkin niin kuin säätiedotus sanoo, että se tuntuu niin kuin 30, koska täällä on se tuuli. Joo. Ja se on ihan... Se on. En tykkää. Minä ymmärrän täysin, miksi olet muuttanut sen. No mietin, että meillä, no, mä olen ihan vastakkaisessa. Siis täällä on ollut lähemmäs 40, 37 oli yksi päivä. Ja mietin, että mä tein tuplatreenit salilla, jossa on yksi pieni propellituulet. En tiedä, että se ilmanvaihto ei ole ollenkaan, että se niinku seisoo se ilma. Että ei siinä 30 minuuttia pidempään voi olla. Sä oot ihan niin kuin, kun sä olis tullut uima-altaan sitä märkä. Että, Ei, mutta se on varmaan semmoinen, että siihen ei totu niin kuin länkkärit välttämättä ihan ikinä. Kyllä mä sanon, että kyllä mä oon tottunut treenaamiseen ainakin, niin kuin, koska mä muistan monesti, kun on mennyt ulkomaille joskus käymään Suomesta ja sitten on mennyt treenaamaan, niin sä oot ihan shokissa siitä, tiedät sä, niin kuin, mitä helvettiä, ei täällä ollut treenata ja niin kuin sydän hakkaa koko ajan tällä, niin kyllä mä oon siihen jo itse tottunut sillä, että mä pystyn treenaamaan. Olen 3 vuotta tätä lämpö jo joutunut sietämään, että... Niin, ei saanut sietää. No joo. No niin, Pekka! Terve! Hei, oliko Pekalla hiukset poissa viimeksi, kun sä olit? Ei, mulla oli sarvi. Niin, kun mä niin mietin, että nyt on uusi luukki ihan. Onko sulla, Pekka... Mulla mä näytän podaarilta. Joo, mä en saa sanomassa, mutta... Heti alkaa hartsialle näyttää. Ensimmäistä kertaa. Koko 10 vuotta, niin näytät podaarilta. Mä näytän kyllä podaarilta. Hyvä, sitä tajunnut aikanaan laittaa jo paljon silloin. Mutta siis oikeasti sehän näyttää heti, jos varsinkin mitä enemmän on tukkaa, niin sehän näytät heti leveämmältä omaankin silmään, kun se vie tukan pois.
Mullahan oli se, kun mulla oli se iso parta, niin sehän pienensi mun lihaksi tosi niin paljon. Pienes. Koska se mun, mä kuvasin tälleen, ja se mun parta on tossa, niin ensinnäkään mun lihakset ei näkynyt niin kuin Snapissa, Instagramissa, rintalihakset, sun muut epäkkäät, se blokkasi kaiken. Se oli, mä myin heti enemmän treeniohjelmia, kun mä leikkasin parran pois, kun sä niin kuin sun luo illuusio, että epäkkäät ja kaikki näin. Ei, mutta fakta, se on vaan. Se vaan toimii. Että, tota. Mut Pekka, pahin kysymys tässä on se, että oliko tää vähän niin kuin pakosta, joudutko leikkaamaan, että oliko nyt sen aika, että... Ei, kato, ei mulla hiusraja on mihinkään karannut. Mä vähän katsoin, että se näyttää hyvälle, että... On se, on siis se, tota, tässä nyt vuosien saatossa, niin on se tota, harventunut se hiukset tältä päälailta ja muuta, niin en mä tiedä. Mä mietin, että lähtisin käymään siellä Turkissa, mutta sitten mä muistin, kun mä kerran kommentoin tässä YouTubessa jollekin, että tota, näissä, jotain joku kysyy tuosta siirrennäisestä, että tai ottaa tälle, että etkö meinannut käydä, niin jotain mä kommentoin siihen, että tosi suomalainen mies ei mihinkään semmoisiin lähde, niin en mä, varma, en mä ei voi pysty. Varmaan mennä. Ei pysty, vaikka Bamsteinkin niin. On mennyt, niin ei, ei, ei enää niin. Mä en tiedä, miltä en se tulee näyttämään kautta. Sitten ne hius, mikä se sana liitäntä, ei, istutus? Siirrännäinen. Koska kaikki, jolla se on, niin sä huomaat, että se ei ole normaalin näköinen, tiedätkö? Ainakin kun se on se siili, mutta sitten jos ne kasvattaa pitkän, näyttääkö se paremmalle? Joo, meilläkin täällä Helsingissä tiedän muutaman, ketkä on käynyt, niin minä kyllä osaan sanoa, että ne on edes käynyt sen. Ne on kyllä jo. Okei. Okay. Se, jos jostain munakarvoista napsit pois, niin te istutat tuonne, niin kai ne kikkarat siellä vähän ovan näköisiä. Niin siihen saa kiharat sitten samalla, jos haluukin tuonne. Niin. Win-win. Kyllä. Okei. Okay, mä ajattelin, että vetää se, mä aina välillä vean kaljuksi. Katsotaan, miten pitkään mä jaksan olla tälleen. Meillä on tota tunti aikaa, ja nyt mä paljastan teille, minkä takia mä halusin nimenomaan, jostain mä halusin teet kaksi tähän. Etenkin Tuomaksen, mutta tota, se mä ajattelin, Pekka hyvä pippuri tähän sekaan. Eli se, mitä me tehdään tänään, on me luodaan treeniohjelma meidän kuuntelijoille. Eli kaikki nämä ihmiset, jotka tässä katsoo, tota, ne saa tämän treeniohjelman. Mutta se, miten me luodaan tämä treeniohjelma, niin me tehdään aina vuorotellen. Mä valitsen yhden asian, liikkeen, sarjan, erikoistekniikan, ja sitten mä siirrän sen Tuomakselle. Tuomas valitsee, Pekka valitsee. Ja tässä on vähän niin kuin hauska, että meidän tehtävä on tehdä oikeasti hyvä ohjelma, semmoinen, että me niin kuin oikeasti kyllä tuo kasvaa lihas. Mutta me halutaan vähän suolata toisiimme. Me sä voit itse valita, milloin se treeni loppuu, milloin alkaa seuraava, mikä on seuraava lihasryhmä. Sä voit heittää supersettejä vaikka millaisia juttuja. Eli koitetaan pitää hauskaa, tehdä tosi hauska, sekava, se niin kuin karkkipussiohjelma, tiedätkö? Että siellä on vähän niin kuin kaikkea, että se ei ole vaan pelkkää salmiakki, vaan siellä on vähän salmiakki, siellä on vähän hedelmäkarkkeja, siellä on vähän tollaista, siellä on tollaista, tiedätkö? Se on niin kuin lauantai-pussi. Että mahdollisimman paljon kuuntelijat saisi erilaisia, oh, tämä on tämä Pekan juttu, eli tässä me käytetään pieniä painoja, me näytetään ihan paskalle, ja sitten tulee tämä Timon liike, niin tämä on tämä tosi tehokas juttu. Sitten tulee tämä Tuomaksen juttu, niin tämä on tämmöinen, mä tiedän. Elikkä. Mehän olen maailman tylsin siitä, että jos mulla joku kysyy Instagramissa, että mikä on hyvä treeniohjelma selälle, tai miten me kehitän, niin mulla on aina se sama vastaus. Riippuu kuka sinä olet, mikä sinun tavoite on, mihin sinun keho pystyy, miten siihen palaut, stressaatko siihen paljon, kun siihen syöt, paljon, kun siihen nukut. Se, on se, se määrittää sen, minkälainen treeniohjelma sulle tulee. Niin, tai mä sanotaan näin, sanotaan, mulla on hyvä tapa tähän sanoa, että sä voit kirjoittaa mitä vaan paperille. Sä voit tehdä vaikka jalkareenin, ja sen treenin kovuus riippuu siitä, kuinka kovassa sen teet. Eli mä voin tehdä yhdellä sarjalla itsellen jalkareenin. Mä laitan kyykkyyn levy niin paljon kuin menee, vedän failureja, pakko toistaa levyt pois, failureja, pakko toistaa levyt pois. Mä vedän 10 minuutin kyykkysarjan, se on siinä. Tai mä voin tehdä 4 sarjaa kyykkyä, vähän pidoilla, stopeilla, pidän sitä lihaksella koko ajan, rest-pauseja tai ja erilaisia liikkeitä. Eli sä voit kirjoittaa paperille aina mitä vaan, mutta se todellinen tehokkuus riippuu aina tekijästä. Että tää on aika hyvä sanoa. Mutta koska mä keksin tämän leikin, niin mä saan silloin myöskin aloittaa tämän. Te näette nyt treeni ykkönen. Ja mä aloitetaan selkä. Tai no itse asiassa ei laiteta mitään, koska en mä tiedä, onko tämä selkätreeni. Tähän voitte laittaa sinä vaikka pohkeita sekaan, vittuks minä sitä tiedän. Treeni ykkönen. Liike yksi. Ja sit sanotaan sillä, että jokaisessa ohjelmassa on sitten omatoimiset
mobilisoivat harjoitteet ihmiselle. Eli me ei laiteta lämmittelyjuttuja. Meillä on kaikilla omat tyylit, mitä me lämmitellään varmastikin. Pekka heiluttaa jotain keppiä siellä, jotain tekee kajakkisoutuja. Mä en tiedä, miksi mä kiusaan Pekkaa niin paljon. Pekka on se ainut pro-ukkonassa ja sua lopetus ihan koko ajan. Yksi jota Brasiliasta huutelee. Okei. Mun lämmittely oli semmoinen, mitä eilen kävin. Toissapäivänä tein rinnan, niin otin 2.5 ensin 14 ja hyppäsin sitten 4.5. Siinä oli minun lämmittely. Ei vaan kertakaikkiaan. Mä teen semmosia painonsiirtoja, mä menen yhdelle kädelle ja mä liikutan rankaa ja punnerusasennon sukelluksen ja kiertäjät vedän. Siinä mä saatan tehdä ehkä kun 10 toistoa jotain backdeckiä ja sit se lähtee jo siellä se liikesarja. Joo. Mutta mä teen 10 toista liikettä, sitten teen 10 toista lisää, taas paino, teen 10 toista, tai nyt taas teen 10 toista lisännyt painoa, sitten lähden koppiin. Sinähän se lämmittyy. No mä aloitan tälleen, mä aloitan helposti teille. Mä laitan treeni ykkönen, liike ykkönen. Leuvaveto omalla kehon paino, 2 sarjaa failure. Ei lisää painoa, tämä toimii hyvänä lämmittelynä. Pekka, liike 2. Mitä jos tuo on joku aloittelija jotain ja sillä on... No sit se roikkuu sieltä, niin sit se roikkuu sieltä tangossa ja jonain päivänä se saa vedettyä yhden ja sit se saa vedettyä 2 ja sit vedettyä 3. Siitä se vittu sit lähtee. Tai sitten se tekee silleen, että se hyppää sen tankoon tälleen ja jarruttaa alas, hyppää sinne ja jarruttaa taas alas. Tekee semmoisia leukoja, mitä sitten pystyy. Entäs se ei pysty tekemään näitä leukoja? No, se laittaa sitten leuvaveto avustettu leuvaveto. No joo, se voi laittaa kuumina, se voi laittaa koneessa avustettuna kehon painolta. Sitten sä vaan katsot, kun ne kovat äijät tekee ja mietit, että olisinpä mäkin noin siisti. Pekka, liike 2. Onko tää nyt selkää? Ei, sä voit päättää, mitä, sä voit laittaa vittu pohkeen, sä voit laittaa rintaan, mitä sä haluat tehdä. No kerta sä oon alkanut leuvedolla, niin onko tää hei? Sehän pitää tietää monikon jakonut tää. Ei me tiedetä vittu. Ei mä vietty. Sitten kun se loppuu, se loppuu. Tästä se rakentuu. Niin. No siitä se rakentuu. Sitten pistä sinne kulmasoutulevytankoon. Elikkä vapaa. No. Sarjat, tekniikat. Mm. 2 työsarjaa. Jos nyt kuvitella, että tää tulee semmoselle perus... Että se on käynyt jo salilla, se on harjoitellut jo jonkun verran. Sillä on vähän niin kuin edes tietoa, mikä toi joo, tehdään silleen, joo, tämä ei ole nyt ensimmäisen vuoden treeniohjelma, sovitaan näin. Tämä on niin kuin plus 1, plus 2 vuotta treenannut, eli ollaan jo sellainen pieni pohja siellä. 2 työsarjaa. Kyllä, 2 työsarjaa, ja se on onks samalla painolla vaikka. Tai... Toistot? Niin. Super... 8-10. Kulmas alussa ehkä semmoinen. Joo. Minä valitsen ylhäältä tulevan liikkeen, mutta haluan tarkentaa liike ykköstä. Onko se leveä ote vai vastaote leuvaveto? Mieluiten vastaote tai sitten näin. Monella menee tämä leuvaveto tälleiset hauikselle. Mä en itse sitä suosittelisi, jos me aletaan nyt tekemään, mutta jokainen tekee semmoisia leukoja, mitä tykkää. Niin kuin, että ne on sitten avustettuja kuminauholeukoja tai jotain tämmöisiä. Joka me ajattelin sitä lähinnä, että jos me vedetään leuaveton vastaotteella, niin me ei tehdä samalla otteella toista ylhäältä tulevaa liikettä heti perään, vaan me tehdään toisella otteella, että se kohdistuu erillä lailla. Okei. Eli... Eli näin ollen me teemme sen leveä ylätalia. Myötäote. Myötäote. Ja siinä... Siellä on 2 sarjaa failureen, 2 työsarjaa. 2 työsarjaahan siihen riittää hyvin. Ja otamme sen perinteisellä toistuilla 8-10. Ei erikoistekniikoita. Ei. Okei. Okay. Tässä huomaa yhden heti siitä, että niinkö, jos tämä, sovita, että tämä on edistyneen. Jos ihminen on treenannut vuoden, niin minä en yleensä edes mene näin monimutkaisin. Minä käytän vieläkin 2 jakosta. Mutta sanotaan, että jos tämä on vaikka semmoinen, että on treenannut 2-3 plus vuotta,
niin heti huomaa sen, mikä meitä yhdistää, on se, että meillä on pieni volyymi. Me oletetaan, että ihminen saa irti. Mistä sä tiedät? Kato, mitä mä kirjoitan tähän seuraavaksi. Seuraavaksi. Niin, seuraavaksi lähtee. 10 sarjaa. Oho, sieltä se tuli. No. Eli volyymipumppailu on rintalihaksiin tulee lämpö, pumppi, mutta meillä ei aktivoidu ojentaja eikä myöskään etuolkapää eikä sivuolkapää tässä, koska se on yksittäisnivel liike backdeckinä laitettuna. Pekka, liike vitonen. No kertoisin, että tämmöiseksi nyt meni tänne. Tämähän on Arnoldin vastalihastreeni. No mä vähän menisin sanoa, mutta haluan sanoa Arnoldin, mutta... Joo, mä laittaisin siihen ehkä... tasapenkki koneet tai sitten palatangoa, mutta kun kerta pitää vaan olla yksi, niin jos siellä on joku hyvä semmoinen tasapenkki kone. Ihan. Tai tangolla vai laitaanko vai, onko käsipaino ok? No joo, tässä nyt ei saa käyttää kuin sitä yhtä, niin sitten... No kaikilla salilla vittu punneruskone, jos ei ole, niin vaihda salia. Onko sun salilla? Ai mun salilla. Kyllä monella, mutta olen suurin osa onko sillä? Onko sillä semmoista tasapunneruskoneet? Mun salilla. Niin. No itse asiassa basically on kyllä. Mä en oo tehnyt sitä, mutta mä kelasin just viimeksi, että ensi kerralla mä kokeilen, että laittaa semmoisen. Mulla on sellainen punnerusjuttu siinä, mutta se ei oo. Mulla on niin kovat voimat, niin mä jotenkin ajattelin, että ei välttämättä ole niinku... Mä ehkä yritän sitä viimeisenä liikkeenä, tiedät sä. Mut katsotaan, mä kuvaan sulle sitten sen liikkeen vaikka. Tasapenkkikone, punnerus. Sitten sarjat, erikoistekniikat, mitä? Se voisi olla 3x12. 12 toistoa, onko se niin kuin failurevauksen about 12, 10-12? Siinä, laita 10-12. Failure? Joo. Miten se nyt pystyy kukaan on todellisuudessa 3 sarjaa failurea? No mut positiivisen se, että sä et enää jaksa, niin se loppuu siihen siis. Mm. Eiks niin? Kyllä jokainen on tähän kaikkeen sille, eikä jäädetä, että no niin, nyt mä lopetan vaan. Okei, 3 sarjaa, siinä on jo 16 sitten. Ja me vaihtaisin jo treenipäivää tässä. Okei. Olettaen, että tämä näyttää äkkiseltä, että mä voisin olla enemmän tässä kohtaa miehille suunnattu treeniohjelma tai naisille, jotka tykkää kehittää tosi paljon rintalihaksia, jota on aika vähän. Mutta oletan, että tässä tulee rintapäivä kakkonen myös, niin siksi en enää jatkanut tuota rinnan tykitystä tuossa. Siinä on kuitenkin 10 sarjaa jo siinä. No. Sitten. Joten treeni kakkonen lähtee. Suurimmalla osalla ihmisistä takareisi on heikompi kuin etureisi. Reisikoukistus istuen. Perinteinen 3x8-10. Mitä sä sanoit, sori? 3x8-10. 3 sarjaa 8-10 toistua. Failure. Joo. Miten me ei muuten merkattu ollenkaan näihin niin kuin lämmittelysarjoja? Mietitään sen verran, vaikka tässä on 2 työsarjaa, niin mitä me tehdään nytten, koska leuanvetohan nyt on, siihen ei tarvitse lämmittelyä, toimii lämmittelyä, mutta me ei voida varmaan heti mennä, jos kulma soutuu taas 140 kiloa. Eli... Lähestyviä sarjoja, lähinnä niin kuin Pekka sanoi, että pikkusen malamia tankoja ja sitten vähän lisätään, eli se olisi se lämmittely siinä. Niin. Porrastetusti painoissa yleensä kirjoitan tässä. Sanotaanko semmoinen 2 tunnustelukautta lämmittelysarja tai 2-3? 2-3. Kaksi lämmittelysarjaa, noin. Ja tehdäänkö me myötäotteilla levä, onko tässä, no tässä on jo aika hyvin kyllä lämmitelty ehkä leuvoissa, tarviiko liike kolmannen enää mitä lämmittelyitä, voiko se lähteä suoraan tekemään, Tuomas? Yhden lämmittelysarjan voi ottaa sillä ihan hyvin riittää, siinä on kuitenkin tuota leuanveto pohjalla,
joka nyt sinne samalle lihaksille nyt suurin piirtein menee. Kyllä mä oon aina kun ihan sama mikä lihas, ihan sama mikä liike, vaikka se olisi kuinka lämmin se lihas, niin pois lukee jotain pientä eristävää liikettä. No backneck ei tarvi tässä tai nelonen, se on niin kuin se, jossa fireä, sä meet siihen ja sä voit vaihtaa sitä painoa sen mukaan, niin mitä tykkäät. Niin. Kyllä mä silti aina teen semmoisen pienen tunnustelun. Eli laitetaanko me liike vitoseen niin. Yksi tunnustelusarja? Yksi. Kyllä mä laittasin, kyllä mä se aina. Joo, kyllä se on kuitenkin se, että siinä pitää miettiä se varsinkin, että jos siinä tehdään eri saleilla on kyykkyä tai liikkeitä, jotka ei ole tuettu ja muuta, niin pitää siinä vähän katsoa se, että liikkuvuusasiat ja muut siinä tunnustusarjassa. Jep. Okei, okay, sitten reidekoukistista istuen. Onko se mun vuoro sitten? Okei. Okay. Liike kakkonen. Takakyykky. Tangolla. Supersarjana. Askelkyykky. Käsipainoilla. Jumala. Okei, mut tää on saatanan keksintö. Sitten meidän pitäisi itse vettää tämä läpi ennen kuin me pukataan tämä ulos. Ai niin, muuten joo. Yksi lämmittelysarja ja toistot on korkeat sitten, niin tähän kaksi työsarjaa. Kyykky. 15 toistoa. Askelkyykky. 8 per jalka. Voi sanoa ihan suoraan, että loppus aerobinen kunto tuossa heti itselläni. Aika lähtee. Tai sitten se on todella pieni painot. Lähtis varmaan valilevyykin ensin irti, jos ne tekis kuinka lämmittelysarjan siihen. Sekin. Tango otat niskaisen eläkkeen satanan tankkoja. Ei kun peilure. Ei suorista jalkoja täysin myöskään. Pekka! Mä pistäisin siihen... Pistetään nyt se perus, eli häkki. Ja kapea jalka-asento. Ja korostus sillä etureilla. Ja sitten sanotaanko toistot, niin... 2x15. Hyi vittu, onko yksi lämmittelysarja pohjalla? Tarviiko lämmittelyä? Itse pistit vappata kyykkyjä 15 toistoa sieltä, niin tehdään nyt häkissä 15 toistoa mitään. Ei vielä super, että ne askelkyykkyjä. Tuo on rajo. On, mutta tolleen ne jalat kyllä kasvaa, että jos sä teet ton läpi, niin... laitaanko mä lämmittelysarjan vai mennäänkö mä suoraan kyykkyys hakis 15? Siinä itse asiassa, kun nyt siellä on niin paljon niitä kyykkyjä, niin siinä voi, ja tässä nimenomaan korostaa sitä, että tässä ei lähdetä nyt sitä teurimmalla painolla, eli haetaan vaan sitä eturien sweepiä siinä sitten. Ja... Mä koristelen tämän ohjelman kivemman näköiseksi nyt, mä tässä vasta kirjailen ja näitä. Korosta siihen, laita vielä siihen korostuksena se, että joka toista pitää allalla pysäyttää reiden korassa. Ei mitään, just toi, vittu mä rakastan Pekka, kun sä sanot, että jengi käyttää vittu niiden polvia kehoa sellaisen satana trampoliinina. Hei, mä voin kertoa tämän nopeasti ihmiset, te voitte korjaa mua, jos mä oon väärässä, mutta aina kun jengi kyykkää ja aina sanoo, mä en enää voi kyykkää, kun kyykky rikkee polvet. Ei se riko, se on luontainen asento, mutta se miksi me menee rikkoon, just mitä Pekka sanoi, mennään bojoin tälleen. Ajattele sitä, että jos sulla on vaikka etureiden jänne, patelan jänne tai mikä tahansa muu rintalihaksen jänne tai tälleen, ajatelkaa sitä, että se jänne on kuminauha. Ja sä vedät sitä kuminauhaa tälleen, doin doin. Sieltä se momentum-efekti tulee, eikö niin? Se kuminauha kestää sen, mutta se ehkä kestää 10 000, 20, 30, 40 000 kertaa. Ja kuminauhaa venytetään, aika pikkuhiljaa tulee mikrorepeämiseen kuminauhaan, ja jossain vaiheessa pju, ja sitten se meni rikki. Elikkä älkää venyttäkö sitä. Jättäkää se siihen, palauttakaa se. Älkää käyttäkö sitä momentumia, ihmiset. Niin, ja sille selälle minä tässä ajattelen nämä asiat, että sen kun pysäyttää siellä, niin siellä ei tule semmoista noksahusta sillä alaselässä, mikä yleensä käypisi. Ja kuminauhoja ei tässä sitten saa laittaa sinne häkkiin, niin jos tiedä mitä se on, laitetaan ne kuminaat sitä yllältä tulemaan sinne alas, että se keventää sitä. Olisi vammaisten
pakollisuus. Itse voit tehdä hakkeita. Paitsi. Muuten. Niin. Mistä pystyy. Kaikki tulee tuohon ohjelmaan, mitä puhutaan tässä. tuohon vielä terveisin Pekka tuohon alle. Varmaan ei vaan niin kuin sä sanoit, se on itse asiassa jännä joissain häkeissä. Esimerkiksi onko se nyt tämä HC-kymi häkki, niin myönnän itsekin, että polville se on joku siinä tulee siinä, onko se siinä liikerassa, mikä siinä tekee sen, mutta helpottaa, kun ne kuminaat on. Se vie polvilta jotain rastitusta. Mä en tiedä, mihin se perustuu, kun ei se kaikissa häkeissä, se niin kuin samalla tavalla. No se isoin se paine siinä kohdassa, nimenomaan siellä pohjalla, ja sitten sieltä pohjalta odotetaan sitä kuormaa pois. Mutta se on myös se liikkeen tehokkain vaihe. Niin, mutta en mä tiedä. Onko sulla joku polvivamma? Mulla. Niin. Mulla on siis ihan sillä lailla, sitä, siinä on ollut erinäistä juttu. Mulla oli siis silloin patelassa semmoinen krooninen tulehus vuosikausi. Se tuli silloin joskus ennen ekaa kisoa, ja se on vieläkin. Siis hetken on ollut. Ja siellä on ollut jotakin juttuja, ne ei siihen suoraan liity, mutta siis mulla on siis hakki kun hakki, niin se on pakko laittaa, jos meinaan edes tehdä sitä. Ja sitten bonuksenahan siinä on se, että näyttäähän vitun hyvältä treenivideot, kun laitat 300 kiloa siihen. Mutta sun pitää piilottaa se kuminauha sille, että se näyssi videossa. Niin pitää. Mä voin sen sanoa, että esimerkiksi Melissa, mun naisystäväni, hänellä on todella pitkät jalat sen kroppaan nähden. Se on naurettavan tyhmän näköistäkin, kun sä mietit, että 2/3 ihmisestä on jalkaa, sen torson tämän kokoinen. Niin sillä on tosi monet kyykkyliikkeet vaikea, kun se vippuvarsi on niin saatanan pitkä ja tälleen, niin se ei pääse niin syvälle, sen keho ei vaan niin kuin adaptoidu siihen samalla tavalla, että niin kuin kyykky piti oikeasti vuosia harjoitella tyyli sillä, että se, niin hänellä auttaa tosi paljon nimenomaan pohjassa ne kuminauhat sen ongelman kanssa, mutta se on aika uniikki kehon malli, että jos on joku tavallinen nikke, niin älä laita nyt kuminauhoja vaan sen takia, että sä oot laitettu lisää kuormaa sinne tankoon. Että okei, olisiko sitten, meillä on 3 sarjaa koukistusta, sitten tämä helvetti, mä voin laittaa tähän terveisin Timo. Tässä selvästi korostuu se, kuinka kevyesti Tuomas treenaa. Siellä on tämmöisiä perusreiden koukistuksia. Ja sitten kun kuulet seuraavan. Niin no, anna tulla, mä teen tämän treenin seuraavaksi. Reiden lähentäjät. Ja reiden lähennys. Ehkä minä haluaisin laittaa tähän. Siis porukallahan on, mikä on yleensä, no ei nyt puhuta kilpailijoista suoraan, mutta puhutaan nyt vähän kuitenkin. Sitten jos katsoo esimerkiksi kilpailijoita vaikka naisten lajeissa, että otetaan bodyfitnessissä etuasento, niin näkyy siitä reijän jalkojen välistä näkyy takaseina. Eli abductor magnus, eli suuri lähentäjälihas, monilla se mikä, mihin ei ota. Jotkuhan luonnostaan, niin mullakin on sellaisia valmennettuja, että ne tekee kyykyn tai prässin, niin sisäreijä kehittyy. Joo, mulla on se, mulla itsellä, mä oon semmonen. Joo, ja sitten toisella taas ei niinkö millään. Mutta minä haluaisin tähän niinkö laittaa ehkä joku superin tai frokkina. Onhan tuo vähän tuommoinen läpsyttely, mutta on niin raskas tuo liike pelkästään tuon Timon sotkun tuolla, ja sitten Pekalla vielä hakki siihen, niin se, että jaksaako ihminen tässä kohtaa tehdä. Esimerkiksi semmoinen, en tiedä, onko testannut ikinä, mutta lantion nosto jalat yhdessä, eli polvinivel pysyy yhdessä, jalkaterät on yhdessä, niin toinen pääsääntöinen suorutte abductor magnus. Sitä ei niin kuin voi tehdä sillä, että se ei mene sisäreihin. Siis että sulla on niin kuin tälleen yhdessä jalat? Kyllä, lantion nosto. Okei. Okay. Se on siihen hyvä, ja tietenkin frokki. Miten sitä voi vähän kohdentaa. Ja mutta minä kuitenkin sanoisin, että tuo on niin raskas tuo treeni, niin minä viimeistelen tämän tuolla toisella huippuliikkeellä, eli reiden lähentäjä. Ja 3 kertaa, sanotaan semmoinen 12-15 toistoa. Ja se supersarja tähän? Ja minä ajattelin ihan pelkällä tällä. Pistä se uutena sinne, sotketaan kunnolla, eli se lantion nosto, jalat yhdessä. Polvet pysyvät. Laita se tämän tilalle. Pelkkä suora sarja lantion nostaa. Liikennelle lantion nosto, jalat yhdessä. Me haluan kuulla sen palautteen, kun
jokukaan ei ole tehnyt lantion nostoa ikinä eikä reiden lähennusta ja nyt se lähtee tekemään tuolta. Se kaveri ei kävele todennäköisesti viikkoon, kun sillä kramppailla niin sisäänreijät niin kovasti. Mutta mä täytyy kuitenkin ensin niin kuin miettiä, että selviääkö se tuonne asti tässä treenissä. Anteeksi, mulla meni Tuomas ohi sarja ja toistomäärä. Pistä 3 kertaa. Tämä vähän just semmoinen, että jos tätä olet tehnyt, niin se hyvinkin nopea voi hyytyä, mutta sanotaan, että pistä se 10-12, se on ihan. 3 kertaa 10, 3 työsarjaa. Mm. 10-12 toistoa. Jep. Okei. Okay. Toki te voitte jatkaa tuota ohjelmaa niin paljon kuin haluatte kertaa alkuun on päästä, mutta miettii, että... No se on mun vuoro. Okei, okay, mä viimeistelen. Ai niin siihen ei tullut sitä lähentäjää nyt tuohon. Ei nyt tullut, tuolla laitettiin vähän pakara. Pakarapotku taljassa. Ja siihen minun tuolta reisikoukistukseen haukuin. Läpsit. No mä ajattelin, että tässä kun ollaan jo imetty kullia, ollaan täysin homo, niin jatketaan sitä touhuilua sit saatana tässä. Kertomu kun homoksi ruvettiin, niin antaisin tekenyt. En pakarapotku oikeasti ole for real. Mä oon treenannut tosi paljon mun pakaraa tässä ja mä oon sen tajunnut ja oppinut, kun mä oon tehnyt kaiken näköisiä hassuja pakaroittu, niin vitsi kun sä reenat pakaraa, sun takareisi kasvaa sen samaan. Kun se aktivoituu niin paljon kaikissa suorialoin vedoissa ja lantion nostoissa sun muissa takareissa aktivoituu, sä painat sillä, niin tekee aluksi pakarareinin, loppuun tekee muutaman sarjan takareisiin, mä huomaan, että mitä hitto takareissa on ihan niin kuin sen jälkeen myöskin, mutta tässä menee vähän väärin eri järjestyksessä, mutta laitan 2 sarjaa ja 10-12 toista periaatteessa. Muutenkin niin kuin, jos yleisesti puhutaan niin kuin miestreenaajista, niin mennään nyt sinne kilpailijoihin, tai koska Pekkakin on tässä mukana, niin kyllähän se niin kuin, ei kaikilla ihmisillä noilla kyvyillä kehity pakarat. Ei. Että se on vaan niin kuin sitten sitä ihmetellään, että miksi se siellä ei ole mitään, mutta sitten kuitenkaan ei ole tehty mitään, koska ne on naisten liikkeitä tai sitten niin kuin mielletään, että ei vaan voi tehdä sitä. Mutta se on aika järjetön niin kuin lähtökohta, että jos et siellä jollakin tietyllä liikkeellä saa sitä pakaraa aktiiviseksi, niin sun pitää tehdä jotakin muuta sille. Joku lantion nosto, niin se ei hirveästi mene hutiin. No ei, joo. Se ei kyllä. Ei mene etureijille. Pekka, onko uusi treeni vai jatkuuko vielä? Uusi treeni. Treeni 3. Mikä se oli sille se ensin tänne? Haluatko katsoa ohjelmaa vielä läpi? Siinä oli alta selkää rintaa ja sitten tuossa. Aika kevyt selkä alkuun, eli 2 niin. Kulma soutuu, ei mitään erikoistekniikoita, rintaa pikkusen, eli yläkroppa pumppi, kyllähän tuossa ojentaja pikkusen etuolkapääkin on lopussa pääsee aktivoitumaan, hauikset kanssa, takaolkapää, ehkä yläkroppa sellainen. No siinä ainakin lepo ennen tätä treenikolmosta. Lepo. Sen jälkeen pystypunnerus käsipaino. Käsipainolla. Aija, Pekka on kyllä hurjaa. Mä en ikinä enää, mutta siis mä en tiedä, onko teillä sitä, mutta kun mä oon siis, sanotaan nyt, että mä en ole hyvä, vaan mä oon lahjakas punnerta ja mä oon fyysisesti sillä, että punnerus toimii, niin en uskalla aloittaa pystypunnerusta käsipainolla. Liikaa voimaa, käsipainot on nyt nousee niin korkealle, niin kuin luonnollisesti. Mutta, mikä on korkea? Miten no sanotaanko näin, että kyllä mä niinku, ei 50 painoa eikä mikään. Niin kuin, että kyllä me puhutaan 6-70 siinä vaiheessa, jos mä lähden niin kuin punnertaa treenin alussa. Ja sit 70 kiloa tuossa pään yläpuolella box. Tai... Niin, veikkaan että tuota... Mä teen siis, mä tykkään pystypunnerusta käsipainoa. Turvallinen laittaa, koska suurin osa ei... Niin, joo, kyllä. Sitten siinä sama tylsä, niin. No siinä sama tylsä kaava, mutta 2-3 lämmittelytunnustelusarjaa ja 2 kertaa 8-10.
Tuli muuten mieleen, Tippa, kun sanoit siitä suorielopedosta, niin sitähän on tutkittu ja tuosta nyt on ollut Brett Conteras ja olikohan siellä Kasem Hansen ja muut, jotka on sitä vuosi sitten jo podcastissa tutkinut ja pitkiä lihaspituuksilla treenaamista niin takareisille ja muille silloin. Eli just se, että siellä missä se, vaikka suorielopedossa se on todella voimakkaasti venyttävä liike, niin pitkillä lihaspituuksilla takareijat kasvaisi paremmin kuin supistuksessa. Ja nythän on siitä tullut tutkimuksia taas paljon niin kuin siitä just, että jos pitäisi valita, että treenataanko lyhyillä lihaspituuksilla, niin näyttäisi siltä, että pitkillä lihaspituuksilla lihas kasvaa paremmin kuin lyhyillä. Eli ei tarkoita siis sitä, että täydet liiket... Mulla tekemään hauista. Mä mietin ihan samaa, niin. Mä mietin tota just. Niin, juuri näin. Eli sehän olikin sen tutkimuksen just valitettavasti se lopputulos, että pitkillä lihaspituuksilla kasvaisi paremmin näillä näkymin uuden tiedon mukaan kuin lyhyillä. Mutta silti kuitenkin niin pitää muistaa se, että lihasta pitää vahvistaa tasaisesti. Mie siis, sitä voi käyttää niin ehkä tehokeinona parhaimpana päivänä, ainakin mietin näin, ja pysyä siinä normaalissa, mutta se on vaan se, mitä tutkimus sanoo. Tämä ei ollut minun mielipide siis. Minun mielipide on, noista on itsekin kuunnellut noita, mitä on tullut podcasteja ja muuta noista asioista, niin sitten oma mielipide on se, että ihan sama kuhan se liikkeestä yritetään saada pois se turha lykäsy, se, että sä lähdet sillä lihaksella tekemään, teetkö se täältä pitkältä, mutta saat sen tänne loppuun asti, mutta se lähtee sillä lihaksella, eikä se lähde sille nykäisemmällä. Niin, impulsiivimainen se, että niin, mitä sille kuminauhoille tapahtuu, miettikää mitä sille kuminauhoille niin. Tapahtuu, mistä puhuttiin, jos sä rykäset tälleen, niin siinä on isompi chance, että se menee poikki, kuunnet, että sä lähdet rauhassa vetämään. Kyllä. Tuossa mä puhuin mun kehorakennuskoulussa kanssa, että se on niin kuin tolleen, sä pysyt ehjänä ja sä et riko paikkoja paljon. Että tuo on tosi hyvä, mitä tuotiin esille. Kukas Pekka Lotto, eli Tuomas? Sitten me tehdään vipunostoa, yksi minun lempiliikkeitä, vipunosto sivulle. Me tehdään se ristitaljassa ja me mietin sillä, että tehdäänkö me se maaten vai tuettuna penkillä. Ja minä sanoisin, että me tehdään se, no sanotaan, että penkillä tuettuna, eli sillä lailla. Selkä tuettuna. Tai rinta tuettuna voidaan tehdä. Se voi tehdä toki seistenkin, jos on esimerkiksi kapea ristitali, ja jos ei ole, niin käy se leveässäkin, sitä voi vähän sitä etäisyyttä vaan enemmän säätämään. Mutta sillä lailla, siinä on penkki, missä sä oot ikään kuin polvilla tai miten. Onko sulla joku video, minkä sä voisit linkata tähän? Mä voin linkkaan, katso treeni. Opetusvideota noihin linkkeisiin sitten. Lähetä mulle se video, niin mä linkkaan se tähän. Eli ihmiset klikkaatte liikkeen nimeen ja aukeaa ne opetusvideo sitten näihin liikkeisiin. Tässä on se niin kuin, miksi minä tykkään näitä aina sekoitella ja käyttää. Ja jokuhan sanoo heti, että tekikö Ronnie Coleman sillä lailla. Mutta minusta Ronnie Coleman käyttäminen esimerkkinä on typerää missä tahansa yhteydessä, koska se oli Ronnie Coleman. Mutta idea on siis se, että kun suurin osa ihmisistä tekee aina pelkästään käsipainolla seisten, suorassa tönöttäen, ja sinä vahvistat lihasta vain tässä asennossa, silloin kun se vastus on raskain, eli silloin kun se on tuossa vaakatasossa. Sen yli se kevenee, sen alle se kevenee. Eli käytännössä me ei vahvisteta niitä pitkiä lihaspituuksia ikinä silloin. Ja mitä se voi lisätä vuosien varrella on se, että kun lihaksessa ei ole voimantuottoa hirveästi täällä, niin se lisää tätä. Se pitää rykässä liikkeelle, eikä voi puristaa sillä isolla painolla. Sen takia lihasta pitäisi vahvistaa tasaisesti joka kohdasta, ja minä valittain sen tuohon. Nyt tässä kohtaa tuohon ykkösliikkeeksi se on. Penkin etäisyyttä säätämällä voidaan myös vaikuttaa siihen, että missä kohdassa liikennetään, se on oikeasti raskas se paino. Tässä perusta. Okei, lämmittelysarjat, työsarjat. Yksi lähestyvä sarja, lämmittelysarja, ja sitten kolme. Eikö me tehdään kaksi sarjaa, koska me todennäköisesti tehdään toinenkin vipuliike sivulle, ja varmaan jollakin muulla, niin kaksi työsarjaa riittää ja 10-12. Okei. Sitten se on mun vuoro. Pystypunnerus käsipainoilla, vipunosto ristikkäistä aljassa. Okei. Pekka keksii, tää on hyvä neljännen seti sitten. Mä laitan tähän.
mun valmennettavat tietää tämän kombo. Tässä, tällä polttaa olkapäät sit tosi paljon. Tulee sellainen pumppi, huhhuh. Tää yksi tunnustelusarja, mä voin kopioida sen tosta. 12 sarjaa. 10-12 pystyt punnerusta. 10-12 toistua viipunostoja. Jeppistä, Pekka. Ojentaja, ranskalainen punnerus Taljassa. Taljassa, eli penkillä maaten. Penkillä maaten ja tangolla vai onko naru? Mutkatangolla. Mutkatangolla. Hyvä liike, minä tykkään sen. Se on paras liikevajien teille. Omasta mielestä kyllä kanssa. Toinen hyvä, mistä minä tykkään, on Jiappes. Ota Tuomas, mitä Pekka? Yksi tunnustelusarja ja... Tuossa on jo ojenta, että kyllä jos on vähän lämpöä, niin ei tarvitse paljon lämmitellä sen enempää. Jos sä teet sen oikein, niin... 2x12-15. Okei. Joo. Tuomas. Mitäs? No. Niin laittaisin siihen... Meillä on hirveästi aikaa. Meillä on varttien aikaa, jos Tuomaksi... Ei meillä niin minuutin päälle. Voimme vähän olla... Mutta dippilaite on vähän semmoinen, että onko sitä sitten joka pitäjässä, niin... Onko se joka sali? Sovitaanko, että se on? No. Ei. Voiko se tehdä dipin sitten vapaalla painolla vai vastenneeksi? Kun me tekin semmoisen ojentajapainotteisen dipin ja se on todella vaikea tehdä vapaalla painolla. Miten just siinä Instagram-videon tiedät, mitä tarkoitan. Niin siinä ero on se, että siinä vapaalla laitteessa se pystyt. Ja miten me saadaan semmoisen venytysojentajan on se, että me yritetään miettiä vain, että kuinka kauan sä saat kyynärpään ranteesta ja tuot sen takaisin. Eli se ei lähde näin, vaan se lähtee kyynärpään taakse, jolloin ojentaja venyy enemmän kuin siinä telineversiossa. Telineversio on helvetin hyvä liike, mutta jos me halutaan eliminoida enemmän rinta- ja olkapäitä, niin me voidaan tehdä se sillä lailla. Mutta se on vähän siinä, että onko sitä, niin laitetaan siihen sitten toinen taljaliike. Eli laitetaan semmoisella pitkällä ojentajaköyvellä. Onko se ole, niin käytä kahta. Joo. Pitkällä narulla? Pitkä naru. Jos ei ole pitkä naru, eli laita kaksi narua samasta hakasesta, niin sulla on pitkä naru. Veät ne suoraksi. Ja miksi näin on se, että se on pitkä raaja sille myös paljon parempi. Sinne saa täyden liikeraan. Kapealla tai kapealla, pienellä narulla, niin se, sillä monesti jää se supistuskin sinne vajaaksi. Se jää semmoiseksi, että kun se tärkeä on kuitenkin, että saat se ojentajan aivan kukkoon. Miehet, älkää ikinä tehkö liian kapealla otteella ojentajaa. Yleensä yleinen aika hyvä vinkki on hartian leveyden ote. Sä et halua ikinä laittaa käsi tälleen, kun sä teet ojentajan, niin sun kynärpä tai kynärvarsa ei saa mennä sisäänpäin, vaan sä aina haluat ojentajaa ja kynärpäät laittaa kylkeen ja täällä tässä liikkeen, eikä et se mene. Se vähän riippuu, mitä Tuomas hakee tuossa, että hakeeko se siinä, että tehdäänkö se liike tästä näin, vai tehdäänkö se tänne ulos. Niin toi on kyllä, joo, kyllä. Että mä ainakin itse tykkään tehdä sen nimenomaan, että ulospäin, tämän just teen pitkällä narulla, niin mä muuten tein sen tangolla punnertain, niin tein sen liikkeen. Aina sitä, kun mietin monesti sen kautta myös, varsinkin jos on pidemmälle edistynyt treenaja, jolla on oikeasti rautaa siellä ja sillä, kun mietin sitä kokonaiskuormitusta yleisesti treenissä, mutta sitä niin kuin myös sitä nivelten hyvinvointia. Yleensä minä ohjaan niin kuin käsitreenit tekemään aina, ei joka liikettä, että se erikoitteessa, jos siitä teet kapealta ja vähän olkapäin liikkoon, niin kuudessa viikossa mihinkään, mutta niin kuin, että olisi aika paljon liikkeitä, jotka palvelee nivelen luonnollista liikerataa. Eli käytännössä, jos ojentaja miettii tästä, että tuot vaan käen ylös ja tuot ne takaisin alas, niin missä se liikkuu, on se liikerata on sulle luonnollinen sinun nivelille ja sulle tulee olkanivelestä sitä turhaa liikettä.
Eli ne ohjeista monesti nuo, jos käytetään pitkää köyttä. Sitten siinä on just, Pekka sanoi, että se jää se vajaaksi, jos on lyhyt köysi, ja sitten helposti vielä me kuitenkin yritetään pukata sitä, jolla me lähdetään kompensoimaan jostain täältä sitä. Mm-hmm. Sillä olen näin näin hirveästi hyötyä. Sarjat. Kyllä. Tässä voi ihan hyvin tehdä. Me veikkaan, että tämä tähän loppuu, niin 3 sarjaa ja 10-12. Ei varmaan lämmittely tuohon tarvi. Ei me tarvita siihen. Okei, sitten meillä on pystypunnerus, vipunostot sivulla ristikkaistaaliassa. Lisää viparteekä etusivua, käpät päässä hyviä ojentaja. No meillä on tulossa vielä lisää rintaa ja selkää kuitenkin. Meillä tässä puuttuu, jos rintaa tekee enemmän, niin meillä puuttuu myös takaolkapää hauis kokonaan. Niin puuttuu, mä mietin, että just nyt se on mun vuoro, niin meillä on 3 treeniä vasta tehty, että tää sitten aloitetaan uudelta sivulta. Treeni. Takaolkapää hauis päivä, en ole ikinä tehnyt semmoista. Mutta ei meidän rintareeni voi olla vain yksi punneruskone ja vähän vipare tai backdeckiä kään. Se on ehkä tärkein. Niin kyllä siihen, että rinta hauisi takaolkapäin, jos olisi 4 kone. Mutta ei meidän selkääkin ole tehty aika vähän täällä vasta. Niin, mutta sitten jos aloittaa kierron alusta. Jalkapäivä on hurja. Olkapätkin saa kivaa. Ja riippuu tietenkin kierron pituudesta, että jos se pitää viikkoon hengätä, niin mie sanon näin, että suurimmalle osalle harrastajista riittää 4 treeniä viikossa. Että sitten jos oikeasti on paukkuja nukkunut hyvin ja näin, niin sitten voi aloittaa just kierron alusta. 5-6 kertaa ei enää palavele välttämättä tarkoitusta. Mä oon tässä kisan jälkeen 5 treeniä kokeillut vääntää, niin se 4 reeniä on ollut kyllä todella hyvä. Tuo 5 reeni on aina vähän sitten jo semmoinen, että onko enää puhtia. Joo. Se semmoiselle 5-6 treeniä minusta, niin kuin, että eikä niillä ole mitään stressiä missään elämässä. Niillä ei ole mitään tekemistä elämässä, niin silloin. Niin. Niillä ei ole kuormitusta mistään muualta, niin sitten pystyy. Tietenkin on poikkea yksilöeroja, mutta niin isossa kuvassa. T-kulma soutu. Se kuitenkin laittoi sen selään sinne. Mä olin turha puhua tästä. Mä päätän, mitä mä laitan omaa. Tää on mun. Totta kai. Nyt on meidän sotken pakan. Pekka. Pistetään sinne penkkipunnerus levytangolla. Oot sä hullu? Pekka haluaa rikkoa meidän kuuntelijat. Sä ottaa sinne. Mitä? Paras rintaliike ikinä. Oikeesti? Ootko sä nyt tosissa? Ei sen parempaa. Ei sen parempaa. Ootko sä Pekka kännissä nyt? Rinnalla. En. Kumpi meistä on pro? Mä voin vetää sen korvi. Kumpi meistä on penkan 220 kiloa? Kumpi on punnertanut sen verran? Minä olen. Minä. Jalkapäisissä on mattu. Aina joku kyseenalaista, jäät lompakon näin ja heität sen tuosta sen kortin esille ja takaa sen. Niin. Sillä päällä mulla se onkin. Täti mulla noin. Eli Timo meidän pitää ei kuule. No paras liike, piste. Ei, sillä mä saan ite rintani kasvatettu ja en enää olkapäitä huonompi lihasyhmä ole. Miten kysyn, koska niin moni kamppailee tuon penkkipunneruksen kanssa ja piettää sitä huonona liikkeen. Minä sanoin, että se ei ole huono liike, ei ole huonoja liikkeitä, on vain liikkuvuuseroja, mittasuhdeeroja, tekniikkaeroja ja mikä sopii niin kuin kellekin, mutta niin suuri osa, jos on rikkonut tai kipeyttänyt rintalihaksen, niin kukaan mietiä yhtään kuin kässärillä tai laitteessa, vaan aina tangolla. Minä olen itse tehnyt tangolla ja kehittänyt sillä myös rintalihaksia paljon silloin, kun kilpailin. Mutta Pekka, miten teeksiä sen niin sanotusti sillä liikeralla, että sinä käytät rinnassa? Totta kai, koko liikeralla. Ja pystyttekin.
koska siinä tulee monilla se, että jos niillä on huono liikkuvuus olkanivelessä ja niillä on se jotakin jäykkyyttä ja kireyttä, niin niitä pitäisi se hoitaa ennen kuin ne hirveästi vetää sitä. Plus sitten se, että ne päästää sen alas, pompauttaa tuolta, niin... Niin, ja sitten kun ne päästää alas, niin käpi näin. Ja tulee sisäkierto etuolta. Niin, tai, niin kyllä. Siinä, tässä taas tullaan siihen. Että se, no, sä tiedät huomasti, että sen ryhtiasian ja muun, että se, nämä reenijaot ja muut, ne tulisi perustua siihen, että se pompottelee sitä ryhtiä, se avaa sitä ryhtiä, se reenijako itsessään, siellä on ne liikkeet semmoisia, että ne avaa sitä ryhtiä, ja sitten kun toinen liike taas tekee, että se sulkee sitä ryhtiä, niin sitten taas kun se päivä toiselta mennään eteenpäin, se pysyisi balanssissa koko ajan. Sitähän mullekin joutui tekemään tosi paljon, mutta se parani sieltä, ja heti kun se ryhti parani, niin ei mulla ole mitään ongelmaa penkkipunneruksen kanssa, että menisikö se rinnalle vai menisikö se olkapäälle. Ja kun edelleen se eko, kun se jättää pois, ei lähde ryskämään siellä, vaan keskittyy siihen. Joo, Pekka. Puristamaan rinnalla. Piste. Toistot, lämmittelyt, varmaan 3 lämmittelyä voi olla. 3 lämmittelysarjaa, joo, jos ajatellaan, että tanko, siihen painoon sitten taas. 2x8-10, taas kerran. Tuomas. Muuten, sitten mie valitten siihen toisen. Tämä on kyllä mielenkiintoinen, kun meidän pitäisi kokonaisuutta miettiä eikä omia mieltymyksiä. Siinä on selkä, rinta. Takaakapäin hauis. Niin tuota. Takaakapäin, joo. Kulmasoussa se nyt vähän jo aktivoituu siellä tietysti. Ja muista, että siellä kummittelee nyt se treeni ykkönen siellä, että missä vaiheessa tässä nyt sitten... Niin, tuleeko lepo varmaan? Lepo varmaan tulee sitten tota... Tai 2 lepoa. Kierto alkaa alusta saman tien. Tämä on huomenna. Niin. On muista sekin nyt tuossa. Mie kyllä, mie laitan tähän kohtaan sen takaa olkapäät. Ja... Ei kelläkään liian vahva lihas ole. Tai jollakin voi olla. Laitteessa on hyvä. Se nyt on. Takaakapäät koneessa. Mitä? Takaakapäät koneessa. Jep. Ja 3x10-12. Lämmittely. 1. Lämmittely. Riittää hyvin. Käytättekö Pekka paljon rirriä tai paljon vetetään varaa ennen failure-pistettä toistoja? Mikä rirri? Eli montako toistoa se, että jos se ohjelmoit, niin lähetäkö se sillä lailla, että jätä 13 vajaaksi, jätä 12 vajaaksi? No, mulla aika pitkälti se menee niin kuin pyramiidin, että jos se on aika semmoinen niin kuin puolipyramiidin nousevana, niin kuin, että 18. Tavallaan ne 2 viimeistä on tavallaan ne työsarjat. Eli kun se on jo se toiseksi viimeinen sarja, jos mulla on 2x8-10, niin se toiseksi viimeinen sarja on jo se työsarja, koska kyllä sä siinä jo joudut. Jos sä saat sillä 10 nippanappa, niin sit sä lisäät ehkä painoa vähän, tai sitten teet sillä samalla painolla, riippuu päivästä ja fiiliksestä niin, ja kyllä. Muusta, ja teet sillä sitten vielä yhden, jos se jää siihen kassiin, niin se on onnistunut. Seuraavalla kerralla sitten voit ehkä laittaa jo missään painoa tai tehdä 20, jos se tuntuu, että etenee, tai, ja sitten vasta lisätä painoa 3 viikon päästä tai niin. 2 viikon päästä, näet sille. Lähetäkö omille valmennettaville sitten semmoisia, että lähetäkö aina feilureen vai aina sen? No siis kyllähän mä sen teen, että kyllä se pitää tehdä se viimeinen sarja niin kuin loppuun tavallaan. Jep. Se ei saa mennä siihen, että sä sitten rupeat pomputtelemaan, mutta rikot sen tekniikan. Mutta tietyllä tapaa pitää rikkoa sitä tekniikkaa, koska tavan treenaajilla, niin kuin tiedät, ne ei saa irti, jos ne liian tarkasti lähtee tekemään täällä. Jep. Tuossa on, siinä tavallaan, ja tuo just näinhän se menee, ja siinä on tavallaan just se, että nykyäänhän on muotia, ja minäkin käytän joskus sitä tietenkin, riippuu ihmisestä. Mutta se, että kun ihmiset laittaa ohjelmiin suoraan sillä lailla, että, niin kuin, että ei saa treenata failure-pisteeseen, vaan pitää jättää toistoja tankkiin. Ja sitten jos mietit sen, että sulla on aloittelija esimerkiksi, joka jossain edes vie kehoa failure-pisteeseen. Se omasta mielestä on jo se hakkisarja lopussa, niin siellä on vaikka 5-16 tankissa vielä. Ja sitten jos siellä valmentajan ohjelmoinut vielä, että on
jätä 13 tankkiin, niin se on yhtä kuin 8-19 ennen feiluripistettä, se ei liity ikinä. Niin, juurikin tuo. Mä otin neljänneksi liikkeeksi hauiskäännön tangossa, Taljassa. Mä ajattelin, mä sanoin, että on Scott hauiskäännön, joka on niin ultimaattinen hyvä metää niitä. Mutta suurin osa ihmisistä, niillä saattaa olla liian loivassa Scott hauiskääntö penkki, sit se nousee liian ylös, se ei ole mitään rassusta hauiksella, tekniikat, ne heiluu vähän, niin mä ajattelin, että mä haluan nyt pumpin näille. Meillä on tosi paljon raskasta settiä täällä, mä vähän haluan tehdä sitten karkkipussimaisen, niin kuin mä puhuin, että siellä on volyymi, siellä on erikoistekniikoita, supersarjoja, raskaita juttuja, kaiken näköistä, niin tässä on pointti se, että nämä on mitä Karliitto teki mulle, se mun ruotsalainen valmentaja, että ihan tajuton volyymi, se laittoi mut tekee askelkyykkyjä ja kyykkyjäkin siellä superinä, se on ihan törkeä, mutta se toimii, se palveli aina, se on idiotti varma, koska niin kuin Tuomas sanoi, että jos se ihminen osaa tehdä treenata oikeasti intensiivisesti, niin se low volyymi ei toimi silloin, se ei palvele, just niin kuin Tuomas sanoi, että siinä mielessä taas, että mä haluan tuonne hauiksille nyt kovan pumpin. Tämän jälkeen se hauis on ihan tuukossa, se ei oikein enää kunnolla toimikaan. Että ihan sama, mitä siellä laittaa lisäksi, niin tulee tekemään paljon. Mutta mä haluaisin tällaisen setin laittaa. Mielenkiinnolla kuuntelen ihmisten palautetta tästä kanssa. Mutta tätä mä teen samaa ojentajille joskus pushdownilla narulla, se toimii tosi hyvin. Pekka, liike vitonen. Meillä on nyt taka-alkapää tehty, siellä nyt ainakin 4 sarjaa. T-kulma soutu raskas, penkkipunnerus semi-raskas myös, että siellä on aika kovaa tekemistä, pientä lihasta tehty, hauiksi tehty. Vatsarutist pallolla maaten, eli selällä ollaan sinne pallolla. Yhden vatsalikin viikossa. Voimaan lisätä. Määrä plus sen joka sarjan jälkeen vakuumin pitää. Vatsarutistus pallolla maaten supersarjana. Joo. Vakuumiharjoite. Mä voin tuosta laittaa sulle vaikka... Laita onko mulla tuosta... Jos on jotain linkkejä laittaa, niin mä laittelen niitä tähän. Ihmiset tykkää tosi paljon, kyllä on varmaan tosi kiitollisia tästä. Koska ne tulee oppimaan erilaisia, just niin kuin mä halusin ihmisille, että me laitetaan tämän karkkipussiohjelman, niin se tietysti, että siellä on erilaisia juttuja ja se, että vitsi, tämähän pysyy niin kuin mielenkiintoisena. Tosi moni haluaa käydä tämän ohjelman varmaan kerran läpi ainakin ja testailla ainakin ja oppii siellä paljon uusia juttuja. Ja tämä toimi hyvin, tämä ei toiminut, vaihdetaan näin. Tuohon liikkeeseen haluan vielä sanoa, miksi tuommoinen. Se on sika hyvä. Eli sä meet, otat pallon, laitat sen maahan, meet jonnekin nurkkaan ja pistät jalat vaan maahan tai pikkusen nostat seinälle ja sille, että se pallo on tuossa niinku alaselän kohdalla. Laitat niskan taakse käet. Nostat rintakehän, pidet leuan rinnassa, samalla koko ajan yrität nostaa sitä rintakehää, että se ei saa niin kuin mennä sille lyttyyn, vaan se on koko ajan pystyssä. Päät vakuumiin, niin kun sä oot siinä pallon päällä, niin se pallo, se helvetisti hytisee siinä alla, kun sä oot siinä päällä. Sitten kokeilehan vaikka, jos se antaa hyvän sellainen stabilisoi, niin se käy just tuohon niin navan alapuolelle, melkein tuonne hakyluun suoraan sanoen. Se on tosi kova liike. Mie teen sitä aika paljon. Se näyttää tosi semmoiselta helpolta, mutta kunhan vaan kokeilla. Toistot, sarjat? 4 kertaa maks. Plus joka sarjan välissä se on kumipito. Maks, mitä mä... 4 sarjaa... No maksi, no, niin paljon toistoja kun tulee, niin... Eli maksimi toista. Ja sitten aina joka sarjan välissä kerran ainakin teet sen vakuumin siinä. Niin kauan se vakuumi pitää jengi jaksaa pitää 10 sekuntia? No niin kauan kun taju lähtee. Loppuu happi. Vakuumi. Ei kannata. Niin. Kyllä sen tietää miten pitkä sitä pystyy pitämään. Tuomas, tuleeko vielä? Joo. Takalkapäät käsipainolla, rinta tuettu ja eikä meillä ole vatsat välissä, niin okei, tämä on. Joo. Okei, sano uudestaan. Eli takalkapäät käsipainolla, se voi ottaa rinta tuettuna tai ilman, minä tykkään tuetusta aina, niin se on selälle vähemmän kuormaa ja voi keskittyä teidän liikkeeseen. Ja semmoinen, otetaan tässä vähän enemmän tämmöinen vetävä facepull-variaatio ennemmin kuin tämmöinen ovaaliliikerata. Ja superina vatsalihakset, jalkojen nostot roikkua.
Mä tykkään kans tuommoisista, ja mietin, Arja itse asiassa opetti silloin just tuota, kaikki rutistukset ja nostot aina sillä lailla tekemään sen, että kun, ennen kuin liike lähtee, niin se vet napaa sisään kohti. Eli aktivoit syvät vatsat ja sen jälkeen ikään kuin suoritat liikkeen. Ja voi pojat, että tuo jalkojen nosto esimerkiksi on mukava silloin, kun jalat ei ole, eikä oteta nivelkannatusta jaloista, vaan jalat on irti toisesta. Maailman lyhyin sarjan tunne. Joo. Mutta on pikkusen ottaa parempi. Kyllä. Toistot, sarjat. Molemmissa voi olla, no otetaan tuohon takalkapäihin se tuota, niin, 2 kertaa 10-12 ja failure sitten on se jaloissa, jalkojen nostossa. 10-12. Toi on mielenkiintoinen. No, tuota, nyt sanon tuosta, en nyt sanon taas, tuli mieleen, niin tuosta volyymista oli vasta joku uusi tutkimus, niin en muista, kellä se oli. Mie siis, no en sano, en jaksa, mutta no, mie sanon tämän, niin volyymista oli uusi tutkimus, niin siinä oli testattu sitä just, että kuinka paljon volyymin lisääminen vaikuttaa siihen, että paljonko jalat kasvaa. Niin ne lisäsivät sen volyymimäärän sillä lailla, että se oli 56 sarjaa etureisiä, vaan jalkoja kokonaan niin kuin viikkotasolla. Niin, eli se, olisiko se ollut se toinen ryhmä teki puolet siitä tai alle, niin se, joka teki 56 sarjaa, niin sillä kasvoi paljon enemmän kuin sillä toisella. Ja näissä on aina sitten yksi, niin silloin juttelin Pakuskin kanssa näistä paljon näistä volyymimääristä ja muista, niin se sanoi, että suurin ongelmahan näissä testeissä on se, ja tieteellisessä tutkimuksessa on se, että kuka tekee. Eli jos Pekka jauhaa sen 56 sarjaa, tai se Pekka tekee viikossa 18 sarjaa etureisiä, niin se todennäköisesti saa isomman stimuluksen rakennettua kuin joku aloittelija 56 sarjaa. Niin se pitäisi aina miettiä nuissa myös, että vaikka me tykkään myös aina sitä tiedepuolta ja sitä seurata, niin silti nuissa pitäisi aina muistaa se ihmiset, kun katsotte tutkimuksia tai joku postia, niin se, että kuka tekee. Kertooko tutkimus, onko ne kaikki aloittelijat, onko ne sikin sokin se ryhmä siellä, vai onko ne kaikki, jotka on treenannut vähintään 5 vuotta, ne osaa irti ottaa. Se minusta aina noissa pitäisi niin kuin olla kaikissa aina myös miettiä, tietenkin myös treeniohjelmaa rakentaessa samalla lailla, että jos siellä on joku ihan aloittelija tai näin, niin tota, sillä on pakko ehkä volyymin kautta ottaa se, että se saa jonkun verran stimuloimpia toistoja ja se kehittyneemmät voi ottaa pienemmällä määrin. Mm-hmm. Kyllä. Onko se siinä vai tota... Otetaanko ensi viikolla testiin tämä? Saleta jakson kommenttikentässä hengi haava. Vittu, mulla meni rintaläkset poikki tuossa vitun Pekan penkkipunneruksessa kaikki ne kommentit on semmoinen. Toi on ihan paska tätä. Te voitte käydä katsoa sieltä mun kanavalta vaikka niitä mun reenivideoita, niin siitä te näette, miten se tulisi tehdä minun mielestäni. Joo. Totta, tuossa onkin vatsoja. Ja mä laitoin Timo sulle, Tiedätkö mitä mä... Eikö, mulla on pakko jatkaa tätä. Helve. Tiedättekö te miksi? Nyt mä paljastan teidän pohkeet. Ne pohkeet, mä en tiesi. Mä olin sanomassa sitä tuohon, että mä olisin laittanut sen pohkeet kanssa tuohon, mutta sitten tuli perustelut siihen, miksi en laittaisi. Kummanko ei ole tuota, itselläkään nuo pohkeet ollut kovaa, kun käyn edes mielessä laittaa pohkeet. Treeniohjelma. Pohjennousu Smithissä ilman koroketta. Ilman pehmustetta. Ja ilman mitään vitun tamponeja niskan takana. 100 vitun toistoa restpausella. Kantapää ei osu maahan toistojen välissä. Okay. En sanoin, että minä voisin ottaa viikolla tämän testiin, mutta en ole. Siis joka kerta, kun mun valmennettavat tekee tämän jutun ekan kerran, ne sanoo, että mitä vittu, mä en pysty kävellä 3 päivää. Sellainen shokki tulee, mutta tämä palvelee ihan vitusti. Mä yleensä ohjeistan, että aloita 50 toistoa. Valitse paino, jolla saat noin 20-25 tehtyä. Lepäät, ihan siis puhutaan 10-5 sekunnin levosta. He pyörittää nilkkaa. 10 toistoa, vähän taas lepää 10 sekuntia, 10 toistoa, ja tekee sen 100 toistoa täyteen. Kamala. Lyhyillä palautuksilla toistot täyteen.
Ja välillähän voi käyttää tuommoisia, niin että vaikka on saantoiston sarjoja tai mitä ikinä ne onkin, niin se, että tästäkin on heti joku alkaa kepillä tökkimään, että biotieteelliset tutkimukset sanovat sitä ja tätä, ja sitä, niin kuin, että ei voi toimia, mutta yksi, missä tuommoiset toimii myös äärimmäisen hyvin, on mitä ei välttämättä moni edes mieti, on se, että siellä rakennat sillä aivan vitulujan mindsetin treenaamisen. Eli välillä jos haastaa itseä, niin ne on järjettömillä hommilla, kyllä, mitä spiraan 6 tunnin käsitreeni. Ja mikä ikinä, niin se opit oikeasti siihen, että se opit mielen lujuutta. Eikä tossakaan ole mitään, niin kuin, mä itsekin uskon siihen, että olipahan ne tosta vaikka 50, mutta kun kaikkihan perustuu kuitenkin pitkän ajan progressioon ja muuhun, niin teepä 100 kilolla ensin 100 vitun toistoa rest-pausella. Ei 100 toistoa, ei tuu. Teepä viikon, no ihan sama siis mitä painot, mutta sitten, että sä teet ne 100 toistoa viikon päästä pikkusen isommalla painolla, samalla tekniikalla, niin me veikkaan, että monella jääpi tekemättä. Sieltä ehkä menee ne 60 toistoa samalla tavalla. Eli se progressio jää jumiin siinä ihan täysin. Sä vaan siinä elät siinä 100 toistossa, mutta sä et välitä sitä suoritustavasta ja muusta. Mä veikkaan, että tuossa 100 toistossa tulee se ongelma. Tässä miksi mä laitoin tämän, on se, että tämä on tosi nopea. Tämä on 50 minuuttia sun pohket on tuhottu varmasti. Mm. Ja sä voit tässä sinne loppuun, että okei, koska tässä vaiheessa me ollaan jo tehty aika paljon, miettiä, että täällä on niin kuin T-kulma, soutuu penkkipunnerus, sä oot ihan paska, tää on vitun rankka reeni nyt oikeesti, niin sit loppu, pohkeet, mutta sä tiedät, että sulla on se 100 toistoa. Kaikkein pahin tässä. Niin, mutta sit sä tiedät. Tulee vittuilu tuolla lopussa. Joo, mutta sit se on pakko tehdä se 100 toistoa täyteen ilman mitään vitun tamponeja, tiedätkö, niin kuin, että se on se, että ne tulee varmasti myös tehty, että tää tuhoo, tää on raaka. Tuo, mitä Pekka kanssa sanoi, oli tosi hyvä, mä tykkäsin tosi paljon, mitä Pekka sanoi, ja mä haluan tähän vielä sanoa loppupuheita tähän parista asiasta treenaamiseen liittyen. Pekka puhui tuosta progressiosta. Miettikää ihmiset sitä, että jos sä nostat 2 kiloa lisää sun liikkeeseen kuormaa, on se sitten vaikka kyykky tai maastaveto, missä painot on tosi korkeat, tai vittu edes jalkaprässi. Jos sä teet sen joka viikko, se on 100 kiloa vuodessa. Ajattelet, että sä oot vaikka 2 viikkoa pois treenaamisesta myöskin. Sä teet sen 3 vuotta putkeen. Se on 300 kiloa. Mietti, jos sun sarjapaino nyt on kyykkyssä 100 kiloa, niin onko se 3 vuoden päässä sama juttu, 400 kiloa? Ei. Eli se on mahdoton progressio jopa nostaa 2 kiloa kerralla. Jos sä pystyt tehdä sitä 10 viikkoa, se on ihan helvetin hyvää tulosta. Se tulee vastaan. Mitä muita progressiomuotoja on? Se ei ole aina vaan kuorma, kuten Pekkakin sanoi, että samalla tekniikalla. Progressio voi olla myöskin tekniikan kehittyminen, tai esimerkiksi time under tension, eli jos sä teet 100 kilolla 10 toistoa, ja viime viikolla se kesti 45 sekuntia se sarja, ajatellen sitä, että pidetään koko liikkeen ajan se kuorma sen kohdelihaksen päällä, eikä vaikka levätä jossain kyykyssä jalat suorana, niin jos seuraavalla viikolla se 45 sekunnin sijaan kestääkin 60 sekuntia, sä 15 sekuntia jarrutat enemmän ne 10 toistoa, niin se on 1,5 sekuntia enemmän negatiivista vaihetta per toisto, siitä tulee 15 sekkaa lisää. Se on ihan hurja progressio myöskin, se on 33% lisää niin kuin tavallaan sitä tekemistä. Eli progressioita ihmiset voi olla monta, se ei ole aina, että mun painot ei nousu, mä teen taas samalla painolla, mutta kuvaappa sun liikkeitä. Miltä se sun tekeminen näytti? Näyttikö se nyt paremmalla? No ei, se on hyvä progressio, vaikka tuli toisto vähemmän, mutta jos sun sarja kesti 30 sekkaa pidempään, hei, se on edelleen progressio silloin, että näitä asioita pitää miettiä. Ja sitten mulla on joku juttu, mitä mä halusin tuohon vielä sanoa. Mä halusin tuohon vielä tuohon, en tiedä, oliko sulla liittyminen tuohon progressioon tai muuhun. Olisiko voinut tuossa heittää semmoisen S-kortin nyt tähän, että oltaisikin siirretty tämä liike 7 liike 1:ksi. No tehdäänkö me vielä? Voidaan me tehdä. Okei, Pekka valitsi nyt. Sekoitetaan nyt sitä pakkaa jokin kunnolla. Niin. Okay, Pekka nussi nyt mun juttu, sä heitti tälle, mutta se teki tällaisen jutun sitten. Elikkä ei ollut kielletty sitä. Tämä treeni 5, okei, no. Eli lasketaanko tämän? Ei, kun se siirräs se sinne 1:ksi tuossa äskeisessä treenissä. Niin. Ai sä teet tämmöisen, okei, sä vittu pidä, okei. Okay. Sitä pohkeita valitit, niin nyt pohkeet on sillä tehtävä heti alussa, muuten ei pääse tuonne herkuttelemaan kulmasoutille ja muuta, mikä on teet kulmasoutille pohkeet. Minä itse käytän vielä tuosta
Pekalta oli hyvä lisäys kyllä. Ja en tiedä, onko kukaan meistä sanonut vielä, että toistoprogressio toki myös kuuluu asiaan. Mutta vielä käytän just sitä, koska tykkään tekniikkajutuista paljon, niin sitä niin kuin enemmän työtä kohdelihaksella. Eli jos sä teet penkkiä käyttämällä 45% rintalihaksia ja loput etuolkapäällä ojentajalla, niin siinä voit parantaa ilman, että sä nostat yhtään painoa ja tekniikkaa ja enemmän kohdelihasta ja käyttää rintalihasta 70% ja 60%, joka on tietenkin myös progressiota. Ja sama myös se, että jos se tulee eka kerran salille ja sä otat ne vipunoston sivulle ne 3 kilon käsipainot, niin sä käytät enemmän lihasta viikolla 5 ja sä teet niillä enemmän progressiota myös lihaskasvussa kuin viikolla 1, koska sä saisi käyttää sitä lihasta vielä. Eli se tekniikka on myös siinä niin kuin tosi tärkeässä roolissa minun mielestä. Kyllä. Ja sitten jos katsoo vaikka isoja poikia, jos seuraa jotakin, silloin kun meikällä on seuraava vaikka John Hewittia, niin kun siellä hänelläkin, niin kuin monella muullakin, oli just se, että ne on joka viikko ne treenirinssit on samannäköisiä. Mä laitan kaksi lepopäivää tähän putkeen nyt. Joo, laita vaan. Ja sitten on jossakin 8 tai 10 viikon kohdalla, että on lisätty 2,5 kiloa johonkin rintaprässiin tai mihin ikinä se onkin. Että siellä tasolla se tulee se progressio vielä paljon hitaammin niiden paino yleensä. Tämä on aika kova ohjelma kyllä itse asiassa. Minkälaiset proviikat me tuosta sitten saadaan? Niin, jos mietin, että kolme ohjelmaa, niin se on 3 ohjelman hinta. Niin, emme tota ilmaiseksi voi, että on niin hyvää, että tota on pitää... Huomenna Timo on verkkokauppassa superale. Pekka Kotipohjan ohjelma, mä nimen tän siihen. Feet Ballwell Training. Eikö MTVn mainos ollut tarpeeksi? Ai vitsi. Mitä mieltä oot sitä MTV-mainoksesta? Mä sanon tälleen, mulle otettiin, siis se tyyppi, joka halusi tehdä sen, se on tehnyt musta aikaisemminkin juttuja tälleen, niin sitten se otti yhteyttä, että aloinko mä puhun, ja mä olin juuri sitä ennen, mulla oli tullut muutama valmennettava nimeä mainitsemattomilta valmentajilta, ehkä osaatte arvata, mutta ne laittoi niiden kuuriohjelmia, teettekö te mulle, niin kuin mitä ne on, siis dude, ne määrät, tiedätkö, ja ihan siis sairaat juttuja, niin kuin, että mitä vittua. Ja sitten tiedätkö, niin kun tuolla on valmentajia, jotka siis 100 milligrammaa treeniä joka päivä jollekin 19-vuotiaille. Pitkää insuu, nopeata insuu, kasvua ja ei mitään veriarvoja seurata. Niin kuin, ihan mitä vittua niin kuin, juttuja tuli sieltä. Niin mä olin niin kuin, että ei helvetti. Mulla oli oikeesti niin kuin yöunet oli vähän mennyt siinä. Mä olin niin kuin, että ei helvetti, niin kuin, että tähän sairas, mitä jotkut valmentaa tuolla. Niin kuin ihan, jengi, no tappaa ihmisiä tuolta yli. Niin sit mä olin sille, että mä en halua sitä, tai mä en jaksa sitä, että steroiditimos taas tekee jonkun niin kuin joku uutisut näin. Mut sit mä vaan ajattelin, että jos mä saan sanoa sen mun, oikein mun tarinan ja saada sen niin kuin herättää jengiä vähän, ja sain niinku sanotuksi ton, niin mä sanoin, okei, mä teen ton haastattelun. Ja se tuli aika hyvän näköiselle mun mielestä ulos. Mm. Se on hyvä, että se niinku just, että ehkä isoin asia, mitä niinku pitäisi karttaa, kun ruuttoa on tuommoisia juttuja. Niin kuin. Ja miksi se on? Onhan se varmaan muissakin maissa tuo samainen ongelma olemassa. Mutta se on monesti niin tulostavoitteellista sitten, että ei, niin varsinkin jos on oikein semmoista massatuotantoa ja sieltä tulee joku nuori kaveri, hän haluaa menestyä tällä tavalla ja sitten siellä ei välttämättä sitten ehkä välitetä siitä, että no kunhan nyt vaan saadaan sitä lihasta nopeasti sinne ja kroppa kestää, jos kestää, että pistetään sinne määrin, mutta kyllä noin kuulostaa noin määrät niin järkyttäviltä, mitä sä tuossa sanoit, että en mä tiedä, onko sinä käyttänyt jopa se asiakas jotain värikynää tai muuta. Ikinähän sä et voi sitä tietää, että onko siihen vähän lisätty liikaa ja muuta, koska noin kuulostaa niin järjettömiltä, että... Tai ylipäätään jollekin 19-vuotiaalle treeniin tyyntää, niin, silleen, että... Niin. Mä en tiedä, mutta se alias sitten oli ihan... Minusta se ongelma on myös siinä, että ei ole oikeasti minkäänlaista tietoa. Se on semmoista suusta suuhun
kulkevaa juttua. Siihen todennäköisesti ei ole minkäänlaista koulutusta tai kukaan, joka niistä tajuaa ei ole hirveästi. Vaan se on just semmoinen, että no naapurin reiska ei kuollut ja saatti näin paljon, eiköhän tämä toimi kaikille. Mulla ei tullut mitään, niin eiköhän muillekin voi laittaa sen. Ja takia minä luulen ja veikkaan vahvasti, että se on yksi syy, miksi Suomessa kehorakenteen urat on niin helvetin lyhyitä. Valitettavasti. Kyllä. Ai sieltä käytetään liikaa pilataan se, niin. Jep. Pilataan se fysiikka. Pilataan fysiikka. Suomessa, niin, onhan Suomessa ollut tosi semmoisia siistiäkin fysiikoita, mitkä on sitten mennyt ihan pituiksi. Ja niin. Kyllähän se vaan on siitä, kun mikä on yhdistänyt kaikki ja hirmu nopeat lihaskasvut äkkiä vaan sinne. Noin, nyt tuli 20 kiloa lihasta. No, miltä se näyttää se fysiikka? Oksennukselta. Eikö muutenkin ihminen on kärsimätön. Ihminen on kärsimätön eläin ja tuota, että niinkö, sitten jos siellä on vielä joku, joka heittää löylyä koko ajan lisää ja sitten kuitenkin pitää muistaa se, että niinkö, tietenkin se on aina sen ihmisen niinku, vastuulla se, mutta kyllä se on valmentajan auktoriteetti sille nuorelle pojalle varsinkin. Sillä pitää olla vitun iso vastuu siitä, että ei se voi tuommoista tehdä minun mielestäni. Tämä on laji on sinänsä niinku, vaikea, koska tämä on maraton, joka ei lopu koskaan, basically, niin kuin, että se, niin kuin, tämä lihas, niin kuin Pekka tekee tämän jutun mun mielestä niin vitun hienosti, propsit Pekalle, niin kuin, miten Pekan ura alkoi niin kuin klassikkipuolelta, tai onko se CBP-puoli, mikä, ja Pekka maksimoi sen, sä et enää voinut edes, niin kuin, enää tehdä sitä, sä olit niin kuin maksimaalisesti jo sen painoluokassa kaikessa näin, ja no joo, sä teit sen täydessä, sä oot tehnyt sen oikein. En mä tehnyt sitä noin oikein, mä tein sen nimenomaan väärä. Oi, kaveri antaa tämmöisen, mä vedän niin kuin mä kirjoitinkin siinä. Et Pekka teki sen täysin oikein ja Pekalla on just se, että tehdään kilo vuoteen. 10 vuodessa on 10 kiloa. Okei, kilo on vähän, mutta siis niin kuin ajatus Pekalla on niin kuin, kaikki rauha, ei nyt nussita mitään paskaksi. Mennään ihan, meillä on tähtäin tuolla, tehdään tätä pitkään, hartaasti, täsmällisesti. Ei ole silleen niin kuin, että hana baby, niin kuin, että, vaan se on semmoinen niin kuin rauhallinen, koska tämä on vaikea laji, koska sun pitäisi, ei sulla ole kehonrakennuslavalle asiaa ennen kuin sulla on 5 vuotta kunnon treenaamista, tiedätkö, takana esimerkiksi. Siellä jos puhutaan kehonrakennussarjasta niin kuin ainakin, että se, tai että kuinka moni haluaa, kuinka moni on niin kärsivällinen ja jaksaa, että kyllä se on niin kuin yleensä kaikki mulle nyt heti on se ajatusmalli tosi monessa asiassa ihmisillä. Kyllä, ja toki moni asia vaikuttaa. Jos sä oot geneettisesti niin perhana hyvä, että sä oot ihan ylivoimainen, niin totta kai silloin ehkä, no vois on tätä vähän ehkä vauhittaa. Pitäisiköhän tässä nyt vähän, että me tietäisin, että mulla on niin jäätävän hyvä vaste kaikkeen tekemiseen, että jos mä vaan nyt tästä vaan paukutisin menemään, mä olisin Olympiassa 5 vuoden tuota, taustalla. Jos mä nuorena olisin tiennyt sen 2013 vuonna, että mä oon semmoinen super lahjus, kukaan muu ei ole parempi maailmassa, niin todennäköisesti olisi vähän eri äänensävy mulla nytten tietyllä tapaa. Että kyllä mä niin kuin, kaikki haluan vaan nopeat kehitykset. Haluanhan mekin nopeata kehitystä, mutta sitten on pakko miettiä sitä sun fysiikkaa ja muuta, että no, minkälaisiksi se menee, kun se on huomannut, että kun sitä tekee tälleen, vuosien saatossa sä oot huomannut, että kun sitä tekee rauhaksi sen fiksukseen, niin se näyttääkin sitten paljon semmoiselta esteettisemmältä ja paremmalta, ja se nyt on se tavoite. Koska kyllähän mä itsekin tiedostan, että ainakin Mr. Olympia top 5, niin eihän, tai top 10, niin ei sinne ole kuin se 10 ihmistä maailmassa aina kerran vuodessa. Ja se, että sä semmoinen geneettinen lahjakkuus oisit ja tietäisit sen jo silloin nuorella iällä, niin en usko, että kovin moni sitä tavallaan tietää. Mut Pekka, kysymys kuuluu sulle tässä se, että uskotko sinä itse siihen, että sä saatat olla classic fysiikissa top 10 Olympiassa? No siis... Mä näen sen mahdollisena. Mä näen sen. Pakkohan se on usko. Niin. Eihän mun mitään järkeä olisi muuten ammattilaisena kilipailla tuolla, että totta kai mä ajattelen ja on tietyt semmoiset omat mielikuvat, että missä pitää olla X vuoden päästä. Et sitä mä nyt yritän kokeilla. Katsotaan sitten uran jälkeen, että mitä mieltä mä silloin olen, että olisiko mulla ollut oikeasti mitään mahdollisuuksia. Nyt mä haluan nähdä sen, siksi mä teenkin sitä sinne tasaisesti, tätä työtä. Minusta tuo vastaus on niin kuin ainoa oikea.
koska silloin kun se oli amatööri, niin jos se olisit silloinkin epäillyt itseästi, tuleeko ikinä voittamaan pro-korttia, niin mindset ei olisi siellä, niin siitä olisi voittanut sitä. Ei, ei. Et kyllä mä aina sen tietysti, kyllä mä sen jonain päivänä, kyllä mä sen saan. Et, ei se siitä ikinä jäänyt kiinni. Eikä nyt sitten nämä uudet tavoitteet, että mulla on nyt lyöty tälle vuotta, kun syksyllä menen kisaamaan. Mulla on siellä tietty tavoite, jonka mä aion kyllä lunastaa sieltä, että kyllä mä uskon, jos tietyt asiat menee vaan oikein, niin mulla on sillä mahdollisuus päästä siihen mun tavoitteeseen tälle vuotta. Jep. Ja sitten taas seuraava vuosi on taas uusi ja niin poispäin. Suunnitelmallisuutta. Pitääkö Tuomaksen lähteä? Minä lähden pojan kanssa pesulla. Ja onko Pekalle hetki aikaa vielä höpötellä? Mä on sun. Mulla tuossa. Jos mä saan käydä vettä hakemassa. Tämä on hyvä. Minä laitan timpa, tilinumero, niin voit sitten huomenna laittaa tuosta provikat tuosta ohjelmaa. Joo, mä laitan aloitukseksi 5,5 tonnia tulee ja sit siitä aina. Joo, Klarna sinne, jos haluaa olla pätkissä. Joo. Hyvä. Thanks, pojat. Palataan. Kiitoksia. Palataan, kiitos. Oma. Mä käyn nopeasti itse. Jeppistä. Mites sulla on nyt sit suunnitelmissa? Viimeksi pääsit, mun mielestä askel, sulla on ollut niin hieno, sulla on se first step ja second step, ne videot. Nyt sä vedit se pro-kisan ekan ja mun mielestä oli niin kuin, sä metan askel kerrallaan ja sä onnistut siinä askeleessa, koska sä pääsit top 10, niin kuin, eikö se ole 10? Joo, mä olin 10. Eli sä pääsit tavallaan niin kuin finaaliin ja sehän on yleensä se, niin kuin aina se yleinen tavoite, että ylipäätään jos finaaliin pääsee, niin se on ensimmäinen voitto. Ja sä sait sen ensimmäisen voiton ja pääsit kisaamaan ja viettämään enemmän aikaa siellä pro-lavalla ja näin esiintymään. Niin mitäs nyt sitten suunnitelmissa? Tietysti halutaan tuoda paremman paketin ja näin, mutta onko teillä jo seuraavat kisat jo niin kuin kalenterissa? Kyllä ne on nyt alustavasti, että tuossa syksyn alkupuolesta niin vähän miten tuo budjetti kestää ja muuta, niin olisi haaveissa, että 3 kisaa, kun mä kävisin jopa. Et kyllä niin pitää kisata nyt. Ja nyt sitten itse asiassa tuosta nyt varmaan viikon päättä, niin pitää vähän ruveta kehittymäänkin sitten taas. Että tässä on vähän vedelty nyt iisimmin tämä kisan jälkeinen aika. Ja nyt sitten keskitytään seuraavat 9 kuukautta varmaankin. Niin. Osaatko tarkentaa ihmiselle, kun sä sanoitkin tuossa aikaisemmin, että sä oot kokeillut reinaa jopa enemmänkin näin, mutta mitä sulla tarkoittaa, kun otetaan vähän iisimmin tai pitää alkaa kehittymään? Me nyt ei puhuta steroideista, vaan enemmänkin se, että onko sun elämän mindset erilainen, onko sun ruokailut erilaiset, ne ei varmaankaan hirveästi heittää sulla, mutta onko treenit, muuttuuko ne treenit kovemmiksi? Mikä siinä tavallaan muuttuu siinä enemmän? No jos puhutaan siis ihan yleisellä tasolla, niin totta kai kaikesta ylimääräisestä jättäytyä pois kisojen jälkeen, jättää kaikki paheet sieltä pois ja saada kroppa pelaamaan mahdollisimman normaalisti omillaan. Ja sitten treenejä vähän kevennettiin, koska pitää muistaa se palautumiskapasiteetti aina sitten, että se ei ole ehkä ihan samanlainen kuin silloin. Mä palaan pikkusen, sun kisat oli syyskuussa, eikö niin? Eikä ollut kuin marraskuun alussa. Eli tästä on mennyt... pari kuukautta on. No on tästä kato nyt on mennyt jo. Paljon tuosta on. On se kato toista kuukautta nyt. Okei, joo. On, juu. Eikä keho puhtaaksi? Treeneistä pidit sä aluksi kisojen jälkeen taukoa treeneistä? Kaksi puoli kuukautta kisoista. Joo, siis kyllä mä pein siinä kisan jälkeen sitten ihan taukoakin treeneistä. Ja sitten kun tuossa töissä sitten aika paljon tuo loppuvuosi tosi tiukka, että tuo mun kisadietti vähän verotti sitä hommaa, kun ei oikein jaksanut enää sitten lopussa hirmu paljon keskittyä aivoillakaan tuohon, niin mä sitten tuon joulukuun panostin noihin työhommiin. Joo. Saatiin kunniallisesti vuosi sitten loppuun ja muutenkin, kyllähän se kun sä oot siinä sen, no mä aloitin periaatteessa ton dietin heinäkuun alusta, niin kyllähän sä oot se heinä, elo, syys, loka, neljä puoli kuukautta keskityt ihan täysin tohon lajiin, niin kyllä se sitten pitää vähän ottaa hölliäkin siitä. Ja nyt kun siitä on semmoisen pari kuukautta höllynyt, niin nyt on mukava uudelta vuodelta lähteä sitten keskittymään sinne taas tulevaan syksyyn. Ja tehdään nyt sitten lihasta, mutta se poikkeuksena, mikä nyt on ollut verrattuna aikaisempiin kisadietteihin ja niiden jälkeiseen aikaan,
niin mä oon pyrkinyt siihen. Mietin ensimmäistä kertaa koko mun 10 vuoden aikana, kisailuaikana, että mä pyrin olemaan dietillä. Siis kun moni käsittää sen dietin vaan, että se on se rasvan pudotusaika. Jaa. Mutta on ollut tosi tarkka siitä syömisestä. Siellä on tosi, yrittänyt tosi vähän niin kuin mitään ylimääräisiä siellä herkkuja syödä tai muuta, että on pitänyt sen. Koska nyt se on kuitenkin mietitty, että sä oot ammattilainen, sun pitää elää sitä niin kuin ammattilainen, sun pitää edistää sitä koko ajan, koska nythän se tärkein aika on. Ja mä uskon, että mä oon aika hyvin myös kehittynyt tässä kisan jälkeen, eniten mitä ikinä. Ja tuossa on se, niin kun, oli just jotain puhetta, mä en muista missä mä puhuin vai kuulin, mutta tää perustuu oikein tuohon, mitä Pekkakin sanoi, että esimerkiksi kun, jos mietitään, että kummalla sä kehityt enemmän sillain, että sä vaikka lataat kaloreita, sä bulkkaat, sanotaan näin. Ja sitten se, että sulla olisi vaikka niin sanottu toinen versio, puhdas rakennuskausi. Ja mikä ero siinä on se, että molemmissa syödään enemmän, kehitytään salilla, mutta bulkkaamissa sulla tulee enemmän sitä rasvaa. Kehittyykö sulla lihasmassa enemmän, jos sä oot vielä suuren, niin kuin astetta suuremmalla kalorilla? Mahdollisesti. Mutta sun dietistä tulee pidempi. Ja sun kehon haiman tuotanto, insuliinituotanto vasten, kaikki muuttuu sen rasvakertymän mukana. Eli saatat jopa kehittyä aluksi enemmän progressiivisesti liikkeessä, lihasmassa, kuiva lihaskudoskin saattaa kehittyä enemmän sillä suuremmalla syömisellä. Mutta se on taas se sama asia, että tämä on maratoni, ei sprintti. Ja jos sä lähdet juoksemaan täysillä maratonin alussa, me tiedetään, että se loppuu aika lyhyen, ja se tyyppi, joka kävelee rauhassa, niin se kävelee se sprinttaajan ohi enemmän tai myöhemmin, kilpikonnan jänisversio. Eli tässä just mitä Pekka ajoi takaa oli se, että sulla ei ole niin pitkää diettiä, niin haastavaa diettiä, sä oot siis kunnossa, sun iho ei veny, se pysyy pinkeänä, se alkaa vetäytyä vielä kireämmäksi siihen lihakseen kiinni, sun perseen säikeitä, kaikki ne, se iho ei roiku siellä, se on tottunut olemaan siinä kiinni, sieltä ei lähde isoa massaa pois, joka taas jättää sen ihon mahdollisesti vähän löysemmän näköiseksi, että on niin pinkeänä siinä. Eli tässä on myös tämä, että kun ollaan ammattilaisia ja Pekka haluaa niistä tuoda sitä ammattilaisuutta, niin saat kehorakentaa ympäri vuoden, et vaan kisakauden ajan. Kyllä. Että tossahan nyt on semmoinen, no kun tiedostaa sen oman tilanteen, mä tarvin lihasmassaa sinne lavalle, niin kun on moni varmaan nähnytkin, näistä mä oon katsellut niitä minunkin videoita ja kisakuvia mahdollisia kaikkia näitä, niin kyllähän mä tarvin sinne. Onhan mulla painorajankin sinne, on se 5 kiloa saan vielä painaa enemmän. Oho. Ja saisin olla vielä kireämpi. Niin onhan se nyt on semmoinen ensimmäinen vaihe, että minkä takia tämä pitää nyt tehdä tosi tarkasti heti sitä kisan jälkeen. Yrittää nyt maksimoida kaikki mahdollinen kehitys sitten, että mä saisin sitä pikkuhiljaa lähemmäksi sinne minun rajaa. Sitä 87 mä saan painaa siis. Ja se tulee olemaan mulle pitkäksi aikaa kyllä hyvä kisapaino. Et mulla on se haave, että jos nyt pystyisi sen 2-3 kiloa vaikka tekasemaan tähän seuraavaan kisaan sitten lihasta, joka on minun fysiikassa, se on oikeasti paljon. Siis mä mietin sitä, että jos sanotaan, että sulla on se 5 kiloa nytten plus kireysvaraa, niin voidaan puhua vaikka 6 kilosta. No, 6 kiloa lisää lihasmassaa, niin tuossa rungassa se on transformaatio. Se ei ole silleen, se on kehittynyt, vaan se on silleen, tiedätkö, se tulee ulos sieltä. Kyllä, ja niin kuin mä puhuin tuolla kisapaikallakin, niin no, muun muassa voittajien kanssa, tämän Wesleyn kanssa siinä, ja vähän niin kuin rakentavaa palautetta kysyin ja muuta, niin sanoin ihan suoraan, että just nuo jalat, eli takareisi, pakara, no etureita totta kai, se on mulla, se on hyvin kehittynytkin nyt jo, mutta tuonne jalka-akselistolle kun mä saan, niin ei mulla suhteessa niihin isompiin kavereihin, niin esimerkiksi kädet, rinta, selkä. Keskivartalo nyt on, mikä on niin. Eikä se selkäkään. Selkä on, se on hyvä, mutta se saa iskiä, se on leveä, juu. Mutta se tarvii sitä yksityiskohtaa, eli paksutta sinne ja tätä. Mutta että ihan hyvin, jos mä sen nyt tässä teen, niin mulla on 2 vuotta sille, että mä pystyn olemaan siellä oikeasti lihasmassallisesti näiden muiden klassikkosipro-ukkojen vierellä ihan ilman häpeilemättä. Et koska nythän mulla on se ongelma, että kun mä seison sillä lavalla, nämä muut kaverit seisoo sillä jalat suorana, kun ne on niin
vetuun isot sweepit vaikka reisissä. Mun pitää yrittää poseeraamisella saada sitä taidetta. Eli mä vaan vähän sillä polvekoukussa ja auran koko ajan vähän jalkoja ulospäin, että mä saisin sitä reijen sweepiä paremmin näkyviin. Mm-hmm. No tää nyt on ollut se pääprioriteetti, että jalkojahan mä oon tossa hakannut ihan niin paljon kuin vaan tossa selkä antaa myöten, niin hyvin se on antanutkin. Välillä aina oireilee ja näin, mutta kun sä tiedät, että jos jalkoja reenaa paljon, niin se vetää sulta tuon selänkin. Kyllä. Puhuta, niin tässä nyt on se, että pitää osata oikein balanssoja ja se lepo pitää siellä kunnossa. Ja samoin se, että minkä virheen minusta moni tekee kisan jälkeen, nyt kun palataan taas aiheesta toiseen, niin se, että siinä lyyvään hirmumäärät ruokaa heti sen kisan ja se on elänyt siinä sanotaanko vaikka 2500 kalorilla keskikaloreilla sitä luokkaa vaikka niin useamman viikon, useamman kuukauden. Nyt sitten yhä kisa syötti sillä 4500 kaloria heti kisan jälkeen. Kyllä sä turpot siinä 2-3 viikon aikana aika hyvin ja on painetta ja letkut on semmoisia peukalon paksuisia ja muuta. Mennään siitä 5 viikkoa eteenpäin. Se alkaa se rasva kertymään sieltä. Se alkaa sinne vaan tulemaan, että jos sulla ei siellä pysy se samanlainen vaikka aerobiineen rasite ja kaikki muu. Ja keho ei yleensä käy sen kisan jälkeisellä ajalla samoilla kierroksilla kuin mitä se käy siinä kisadietin loppuvaiheella. Että se oikeasti se aineenvaihdunta ja kaikki muu ne urisee siellä. Mm-hmm. Sä tiedät Timokin itse kilpailijana, että se on ihan eri sitten se kropan tila, missä se on. Vaikka kuukausi sitä kisasta, niin nyt on pakko ollut se. Se ruokamäärä on riittävä, mutta että se ei ole yliampuva. Ja kunto on seurattava ja paino on seurattava koko ajan. Mulla se on aika hyvin pysynyt se paino. Mullahan ei ole tullut tällä hetkellä sitä mun kisapainosta. Niin maksimissa, no on se käynyt tuossa vähän välillä hypännyt aina. Heti huomaa, jos syöt vähänkään suolaisempaa tai jotain. Siis suola on esimerkiksi itsellä, että sitä tulee vähänkään liikaa. Mulla saattaa vaikuttaa 2 kiloa siihen painoon, aamupainoon. Siis tosi raju on se nesteen kertymä sitten siitä. Niin se, että mulla on keskiarvoisesti 3 kiloa noussut kisoista paino. Ei saata ehkä siltä niin kuin näyttää yleisesti. Totta kai se vähän löystyy siinä ja pehmenee, tulee vähän nestettä päälle. Ei ole niin syvät urat tuolla joka paikassa ja muuta. Mutta nyt kun tässä sitten rupeaa taas tykittelemään kohti syksyä, niin sen tietää, että sehän vaan kovenee tuossa, kun trend kovenee. Kyllä, ja kyllä. Tulee tämä niin sanotusti podauspuoli siellä sitten kanssa olemaan mukana, mutta sekin maltilla ja järkevästi ja näin, niin kokeillaan nyt tehdä sitten hyviä kehityksiä kuitenkin. Joo. Me jäädään odottelemaan innolla tuota sun uraa etenemistä. Se on niin kuin mä sanoin silloin viimeksi, kun me puhuttiin tästä, niin kuin, että se on aina semmoinen yeah, go Finland, tiedät sä, että aina suomalaiset vetelee tuolla maailmalla ja niin kuin, se on vaan siisti. Mä oon kuitenkin niin kuin fani tähän lajiin, niin kuin, että mä tykkään. Jostain syystä on muuten jännä, me puhuttiin tässä sun kanssa vissiinkin Instagramin puolelta jossain, mutta kun kerrokennuskisa on kiva katsoa, mutta viimeksi kun oli se Olympia, niin mä katsoin täällä paikallisia parit brassikisat just edellisenä viikonloppuina, jossa oli mun kavereita kisaamassa. Ja se oli niinku mielenkiintoista, mun frendi on tuolla kisaamassa. Sitten tuli Olympia, mä en jaksanut katsoa sitä, kun ei mulla ollut niinku ketään sitä asti, jota mä nyt varsinaisesti seuraan. Ja se tuli vähän puskista se Olympia, onko Olympia nyt tänä viikonloppu? Mä olin just 2 viikonloppua kattonut kisoja. Ja sitten se Olympia-striimi on vielä semmoinen vähän pipari, tiedät sä. Niin oli vähän semmoinen, niinku, että en jaksa katsoa. Että mä tykkään ja mä oon lain fani, mutta se on kaikista parasta silloin, kun sun oma poika on siellä, että se Suomi-tyyppi tai joku frendi on siellä, niin se on sellainen, yeah! Niin kuin, että silloin se laji, sarjallakaan ei tarvitse olla väliä, että se voi vittu vaikka men's fysiik, niin siinä vaiheessa okei, nyt on niin kuin frendi, nyt kyllä. Let's go. Niin kuin, että. Joo, kyllä. Ja ei se, niin kuin, sä tiedät, kun sä oot siellä ulkomailla niissä kisoissa pyörinyt ja muuta, niin se itse niin kuin ootan ihan sikaa paljon taas sitä yleistä fiilistä siellä, mutta se on niin. En mä tiedä, onko mä jollain tavalla outo, mutta mä tykkään siellä lattiolla maata siellä päkkärillä. Ja siis se on musta vaan siisti käydä siellä kaikennäköistä keskustelua näiden muiden kilpailijoiden kanssa, kun sillä on niin rento se fiilis, yleisfiilis. Se ei ole silleen, että siellä kasvihupparit päällä ollaan mökötetään omissa nurkissa kuulokkeet päällä ja ei puhuta kellekään ja mökötetään tyyliin. No,
On tämmöistä vähän ehkä ollut jossain vaiheessa tuolla mahdollisesti näissä suomalaisissakin kisoissa, mutta minusta se, sielläkin on mennyt paremmin. On siellä, nyt oli ihan siisti nyt viime syksynä, kun kävin, mutta on se silti, se on niin erilainen se ulkomailla. Se, varmasti se kulttuurierokin on sitten, kun ne on niin sosiaalisempia ihmisiä. Mä oon saanut siis tosi paljon ystäviä aina noissa kisoissa. Niin kun, et... Joo. Ja mulla on ollut se, mä oon ehkä sanonutkin tämän, mutta esimerkiksi ennen lavalle nousua, kun me ollaan Jussi menossa lavalle, niin siinä jonossa mä kättelen aina kaikki, mä hei kiitos, mä saan olla sun kanssa esiintyä, hei kiitos, ja tsemppaa, ja niin kuin fist pumpit vedän siihen niin kuin tälleen, että se jengi on aina siellä, jes mennään, let's go, niin kuin hypetetään niin toisiamme, eikä ole sillä, niin kuin, ei vittu, tuolla, niin kuin, ei siinä ole sellainen, mulla ei ole ainakaan ikinä, jollakin voi olla sitä, mutta se on enemmän sillä, että no voi vittu, sulla on kova selkä, herääks posa, tuolla kuva tuossa, oi vittu, tuolla jäällä hullu selkä, huuhu. Siis se on niin kuin, tommoista, joo. Se on just tommoista. Et tota, sekin oli hauska, kun oltiin menossa itse asiassa siihen finaaliin. Ja tota, me puhuttiin silleen, että kilpailijoidenkin, että monenko aika tänne kannattaa kisapaikalle tulla, kun moni lähti sieltä Airbnb-kämpille sitten odottelemaan, että kun siinä oli kuitenkin monta tuntia, kun se oli ensin niin kuin päiväkisa ja sitten se oli iltakisa se finaali, niin se oli hauska, kun tota, yhäkin meitä kututtiinkin. Me oli jo mennyt sinne, mä laitoin muutamalle kisaille, että monelta ne menee sinne takaisin. Ne sanoi, että no 6:lta kun tulee, niin se on ihan ok. No minä menin vartin yli 5 sinne odottelemaan. No se olikin, että vartin yli 6. Joo, olisiko ollut vartin yli 6, niin huutivat, että hei, nyt pitäisi siirtyä tuonne tota, pääpäkkärille, kun se oli 2 päkkäriä. Ja me oltiin siinä jonossa sitten odottelemassa sitten, että kaikki tulee siihen, ketkä pääsi finaaliin. Tulee siihen jonoon, siirrytään toiseen rakennukseen. Sitten, että onko tässä kaikki? No, Wesley puuttuu siitä, tämä Visseri, se voittaja, tota, missä se oikein on. Että, minäkin sille laitoin viestiä tuolla Instagramissa ja aikaisemmin ja juteltiin niitä sun näitä. Niin, sitten mä laitoin sille, että missä sä oikein oot, että me ollaan lavalle tässä menossa. Että, joo, pikkuinen ruuka täällä, että oottakaa hetki, mä tuun täältä kyllä. Laitoin viestiä. Top 7 olympiakaveri siinä pistetään viestiä, että oottakaa hetki, että on tulossa, että vähän ruuhkaa. Niin se, me lähdettiin jo menemään, sitten ei ne odotettanut, me lähdettiin menemään jollain. Se lopulta tuli sitten tyyliin paria minuuttia ennen lavalle nousua, niin se tuli sitä hirveän kutsua. Oli jotain liikenneruuhkaa ja muuta, ja tuota, naureskeltiin vaan siellä sitten porukassa, että no, aika tipalle sä velit kyllä, mutta varma voittajahan sä oot, että ei sen puoli, mutta tuota, oliko se niin varma vai se? Niin kuin... Olihan se ihan siis vaan ihan jo, siis kyllähän se oli se. No mietit, että se oli 7. olympiassa, kuka tuli toiseksi, niin tuota, muista, että oliko se edes olympiassa tänä vuonna. Tämä saattoi olla, mutta ei ainakaan sillä nykkäräisin. Kyllähän se ihan selvä se kontrasti, että jos on top 10 olympiakaveri ja tulet tänne Eurooppaan kisaamaan, niin kyllähän se silloin vie. Toki aina voi käydä mitä tahansa, mutta olympiahan oliko se viikko vai kaksi ennen sitä Romanian kisaa, niin ja sä tiedät siinä vaiheessa, että kyllä sen voittaa. Mäkin näin, kun mä olin Marje Silmäri huoltaa pro-puolella silloin Romanian kisoissa, niin joo. Se Wesley oli kans silloin siellä backerilla, kun mä tapasin sen siellä. Vittu, se on iso. Se on raamikas kaveri, se on pitkä. Se on joku 190, jeep, mitä se niinku, oikein sinä on. Ja se, niin se on niinku, kuinka te vertaatte niinku fysiikoita, kun meillä, vittu, se on meillä on siitä, meillähän on siitä yhteiskuvaa otettiin. Se ei suostunut ottamaan housuja pois, kun sillä on niin pienet jalat verrattuna minuun. Niin mä olin siinä kuule itse ihan poseeraamassa. Mä tiedän, löytyisikö se kuva jostain, mutta ei varmaan nyt löydy tähän, mutta siinä näki se hyvin sen kontrasti, että toinen on 40 senttiä pitempi. Tosi mukava tyyppi ja tosi tsemppaava. Että niin kuin sanoin ihan suoraan minustakin, että tykkäs kyllä minun fysiikasta tosi paljon. Että niin kuin vaan tekee töitä. Tossa hauska toi. Mä näytän tuohon ruutuun, niin... Joo, tota mä ajoin takaa, että se on vähän vielä lähempänä kameraa toki, mutta joo. No niinpä muuten onkin, siinähän se on se syy. Joo, niin se on. Mutta siis joo, mä menen sen, että kuinka vertais fysiikoita, kun pituus ja rakenneero on niin valtava tossa, että mutta kokonaisvaltaista pakettiahan siinä. Tossa oli kuva, kun...
piti rajata itseltäkin jalat pois, kun silläkään ei ollut jalakoja. Joo, tuossa ei se ole niin kuin lihasmassaltaan. Siis kun se pitää miettiä, siis tota mä hain itse takaa, että suhteessa on ihan kaksi eri fysiikkaa. Toinen on hemmetin pitkä, painava ja torsi raamikas, mutta sitten suhteessa ne lihasten koot, niin ei siinä älyttömiä sinne. Mä en tarvitse tasaista hyvää tekemistä tuonne yläkroppaan, jalkoihin vaan, niin tuonne pakaraan. Pakaraan mä tarvitsen sitä kovuutta. Saatiinhan me se nytkin ihan jees. Ei se niillä lihoilla, mitä siellä on, niin saatiin me se ihan ok näköiseksi. Joo, sen kun saa balanssiin, niin mä pystyn muuten, sillä olemaan. Tuli mieleen, se, mitä Lee Priestille sanomaan, sä oot varmaan kuullut se, mutta jossain joku kysyi, että how does it feel to compete with the big guys? Niin. Sitten Lee vastasi, I would use the word tall, not big. Kyllä, niin. Ja sitten oli se, kun se voitti Colemanin joskus aikanaan. Se on voittanut Colemanin mun mielestä, joo. Lee Priest. Siitäkin oli joku hauska juttu, että Colemanin joku tämmöinen painaja, että se hävisi tämmöiselle pikkukaverille sille joskus. Ja se oli sellainen kova paikka, että se meni, kun menisi lopettaa sen kisojen jälkeen. Että se joo, juu. Hyvä, että ei lopettanut. Niin, ihan hyvä. Mutta joo, ei tossa. Mutta semmoinen on alustava, että ehkä riippuu, pitää katsoa nuo aikataulut järkevästi, mutta pari varmaan Euroopan kisaa ja ehkä sitten yksi tuommoinen rapakon takainen kisa sitten lopuksi olisi mulla haaveena. Ne rapakon takaiset kisat, ne on kalliita, joutuu sitten menemään tuonne vähän reilusti aikaisemmin, pitkät lennot, ja ainakin itse mä lähtisin silleen, että jos sunnuntaina, kun yleensä on sunnuntaina noin pro-kisat, pitää katsonut noita listauksia ainakin Euroopassa, niin et sä vois sinne mennä silloin perjantaina jonnekin jenkkeihin. Ei, sun pitää mennä sinne viikkoa paria melkein aikaisemmin, niin se tuo omat sitten haasteensa siihen. Mutta Puolassa olisi kisoja ja Saksassa on ja Romania. Tuo Romania oli sika hyvä, että jos siellä on amatööri NPC-kisailijoita, niin siellähän järjestetään se Pro Qualifieri samana viikonloppuna siellä Romaniassa. Niin enpä voisi kyllä kukaan suositella sitä kissaa, on niin pirun hyvin järjestetty. Joo, mäkin olen ollut siellä. Hetkonen, onko mä jopa ollut kaksi kertaa katsomassa niitä kisoja? Romaniassa. Eiku kerran. Mut joo, Romaniassa. Siis Romaniasta. Niin. En ole kisannut itse, mutta siis, niin. Mutta siellä oli sehän Wings of Strengthing, eikö se olekin? Juu, se on kyllä isolla rahalla järjestetty kisa, jos haluaa niin amatöörinä juu päästä isolle lavalle ja hyvin järjestettyyn tapahtumaan, koska juu joissain Pekkakin on niitä huonompia kokemuksia, kun ei ole kisaa järjestetty välttämättä niin hyvin, niin se on aina silleen, no okei. Okay. Ja sitten siellä on myös yleisö, että sekin on ihan iso juttu, että on yleisö, eikä se, joo, että se oli ihan täynnä se katsomo. Se oli ihan täynnä se katsomo siellä. Ja live-striimi on tosi hyvä, että sitten myös kotipuolen jengi, joo, pääsee katsoa hyvänlaatuista striimiä siellä kanssa. Että kyllä. Että se on siistiä. Kyllä. Mutta joo, eikä laita paketti. Meillä on tunti 40 minuuttia tässä nauhoitusta. Mun pitää kysyä vielä sulta tässä, että oot sä nyt siellä maatilalla? Onko tää sun kämppä? Tää on keskustassa siinä maatilalla. On tuossa 10 minuuttia ajomatkan päässä, että mulla on tämmöinen toimisto. Tää ei ole enää kauaa, meillä on vaihtumassa, me vuokrattiin tuossa tuommoinen pieni rämänen kolmio, ja meillä on tullut Suomesta jengiä töihin tänne kanssa. Että vähän miten niin kuin se maatila hommaa? Ootteko te tarkoituksena muuttaa sinne niin kuin pysyvästi? Joo, me asutaan, ollaan asuttu siellä jo syyskuusta asti. Ei niin, se on vaan niin joo. Juu. Et me asutaan. Onko se kuntosali sulla siellä? Juu. Et se on nyt treenikunnossa. Pikkusen pitää ostaa parempi valo, tai yksi iso valo, ilmastointilaite on pakko jees laittaa sinne. Mutta siis joo, treenikunnossa se sali on taas. Että mitä meillä on, me osa hammatti hevonenkin tuossa ja kaikkea, että mä oon ihan oikein cowboy nyt, tiedätkö? Niin. Banaanipuita mulla on siellä ja appelsiinipuita, limepuita, marjoja, marjapuskia ja palmuja kasvaa. Ja, sano vaan. Niin, mutta siellä on ihan täys elämä sulla, mutta sä oot ulkoistanut tänne jonkun erillisen toimistotilaan. Joo, kaikille muulle. Joo, että ei ollut tilaa edes, ja sit
mä halusin kyllä, että mä tuun rakennuttaa sen joku toimistotilan, jossa vaiheessa omalle, että sitten pääsee helpommin, mutta budjettisyistä niin ei pystynyt kaikkea tehdä. Me rakennetaan pikkuhiljaa, kun me, jos mä asuntaan tuossa vaikka nyt lopun ikää, tai ainakin vaikka 10-20 vuotta, että ehkä mä ostan isompi paikka, who knows, mutta niin kuin ajatuksena se, että kaikessa rauhassa me joka viikko saadaan yksi juttu lisää, tiedätkö, nyt tuli just eilen saapuu sellainen pöytä, helpotti vitusti elämää, että meillä on korkeampi pöytä, mihin koirat ei pääse, koska nyt meidän koirat pääsee pöydälle, ne kaikki mikä jää pöydälle, ne on risket tuhoutuu ja saatiin kenkäkaappia ja kylttejä ja sun muuta. Joka viikko tulee jotain lisää, niin se on niinku kiva, tiedätkö, pikkuhiljaa, että aluksi meillä ei ollut vittu edes, mulla ei ollut aluksi edes keittiö, mulla ei ollut jääkaappia, kun mä aluksi muutin sinne, että mä sen tuon niin kalapurkkeja sieltä, tiedätkö, ja pikkusen söin banaaneja, tuli pikkusen korvista ulos banaanit, kuule. Hei, mä kerron tähän loppuun ihan hauska nopea tarina, mitä tapahtui tuossa. Mä oon tässä aika helposti järjestetty itselleen aseenkantoluvan, jos asut maalla. Et jos asut jossain keskustassa tuolla, niin ei. Mutta koska mä asun maalla, niin mä saan tosi helposti aseen, laillisen aseen hankittu itselleen. Varsinkin kun on gringo ja näin, mulla kaikki kriteerit täyttyy. Niin tosiaan tuommoista asekauppaa on tuommoisen yhden cowboyn kanssa tehnyt, jolla on hevostalle ja tuo tälleen hyvä ystävä. Ja tota, se on semmoinen, sillä on paljon aseita ja sä sanoit, että hei, hän voi myydä mulle yhden hänen aseista, koska se on paljon helpompaa tehdä kaikki paperit ampumaan se klubin kanssa, jos ne vaihtaa, kuin se, että sä ostat uuden aseen ja se prosessi on paljon pidempi. Sanoin, hän voi myydä mulle yhden aseen. Sitten mä leikittiin sen aseella siinä pihalla ja Melissa oli siinä vieressä niin kuin hevostalleella katsomassa sitä meidän hevosta. Se on hänen tallissa meidän hevonen tällä hetkellä. Mutta se siirtyy, se hevonen joka tapauksessa meidän talliin kohta. Mutta anyway, se mello on siinä vieressä 20 metrin päässä. Ja mä leikin niillä aseilla ja tälleen. Sitten mulla on semmoinen kuin 38 revolveri, tiedätkö, sellainen törkeä. Ja siitä me niinku puhuttiin, että se revolveri se myy mulle. Mä sanoin, joo, kyllä mä tämän voin ostaa, tiedätkö, näin. Sitten se ottaa vaan, antaa luodi. Kokeile vaan. Sitten ota tuohon, että se ammu johonkin. Mä sanoin, että tää? Ei. Niinku serious? Sim, joo. Serio? Sim. Sitten, tää? Ammu tuohon puuhun tossa vieressä. Mä sanoin, että oot sä tosissas? Joo. Tiedätkö, mitä vittua? Tiedätkö, ei se ole mikään ampumaan rata. Siinä vaan oorain, tiedätkö, ja alan tähtää. Ja se mä niin kuin oon sillä, joo, oorain, lähtee. Ja siinä on vielä niin kuin, se on pieni katos siinä vieressä, että se on niin kuin puoliksi sisätilassa, tiedätkö, semmoisella niin kuin terassilta, tiedätkö, että sä voit kuvitella, kun mä oon siinä, että mä vaan kelasin, että ai niin, mello on tässä 20 metrin päässä, se ei tiedä, että mä oon kohta ammun, se ei ikinä kuullutkaan aseen käyvän, tiedätkö sä. mä ajattelin hetken aikaa, että pitäisikö mun ilmoittaa, että mello mä ammun, kaikki on hyvin, mä ajattelin, ei kartaa, miten se reagoi mieluummin, tiedätkö sä. Mä oon ammun, pau! Tiedät, että se efekti, kun se hirveä vitun ruudin käry ja savua, sitten mä vaan ootan, vaan alan katselemaan silleen sivulle, että mikä se reaktio on. Menee varmaan 30-40 sekkaa, se kurkkaa se, mitä vittua siellä tapahtuu? Kaikki hyvin, ei mitään. Se vittu cowboy vaan nauraa kippurassa siinä saatana. Se oli silleen, tälleen pitää korvia kohtkään, mutta vitsi, oli hauskaa pitkästä aikaa vielä tuommoisen niin extempore-tilanne pamauttaa semmoinen. Oli monta minuuttia, varmaan puoli tuntia semmoinen niin kuin pieni adrenaliini virtasi, tiedätkö? Se on, niin, se on kunnon. Mä oon ampunut 50-selläkin Magnumilla, mutta tota, toi oli jo, toi 38 oli jo aika, ei ole pitkä aika ampunut. Kyllä se kyllä lähti. Eikö sä oon metsästänyt kans jonkin verran, muistatko mä oikein? En mä oon metsästänyt. Mä oon aina halunnut, mutta ei ole yksinkertaisesti ollut aikaa siihen. Eli kiinnostunut, mutta tota, on tullut ammuttu vaikka minkä näköisellä asseella. Joo. Oli kyllä hauskaa pitkästä aikaa, mutta joo, semmoisen Magnumin, tai ei se on Magnum, se on Taurus, mutta tota, hankin ihan vaan nukun yöni paremmin, tiedätkö? Kyllä. On gringo kuitenkin ja tiedätkö? Niin, ei sitä ikinä, niin kyllä tuolla maassa. Niin. Ihan se tuopi semmoisen pienen hyvän henkivakuuksen. No, on itsellään semmoinen tietty tunteen turvasi, niin. Turvan tunnesi. Ja sitten se, että jos ei ole itse kotona suojelemassa, niin sitten tietää, että no on mun jalan ase siellä, että jos sinne tulee joku riehumaa niin. Ja kaksi koiraa siinä, niin se
Mulla on nyt tuohon yksi toinen tarina vielä, jos jaksat sen verran kuunnella. Siis tää on ihan tosi tarina. Mun faijal oli semmonen tuttava, mäkin näin sen. Oli meillä joskus kylässä vuosia sitten. Rikas tehtailija, sveitsiläinen, miljoonia. Hänellä oli oma pieni saari jossain tuolla Karibian luona jossain. Ja se tultiin ryöstää, se tyyppi. Niin kun jotkut tuli veneellä sinne ja aseiden kanssa. Ja sillä oli ase ja se kuoli sitten, että se vuoti kuiviin. Ne jätti sen sinne, että sitä osui ja se vuoti kuiviin. Se ei päässyt liikkeelle, että se löytyi kuivana siellä sitten. Mutta se oli jo kanssa osunut sitten ryöstäjiä. Ja ryöstäjät oli sitten joutunut tietysti mennä sairaalaan haavansa kanssa. Ja oli sitten sieltä jäänyt kiinni, mutta siinä oli just esimerkkinä se, okei, se ase ei pelastanut sen henkeä, mutta melkein kuitenkin, niin kuin, että noita voi aina tapahtua, ja varsinkin kun on, tämä on tosi rauhallista, tämä on varmaan Brasilian rauhallisin tai turvallisin alue, että ei tämä tarvitse edes lukita siis autoa, ihmisillä on pyörät lukitsemattomana tuolla ja näin, että se, niin kuin, ei täällä ole mitään semmoista, mutta kuitenkin, ja mä oon jo joitain ihmisiä jollain tapaa ilmeisesti suututtanut olemuksella, niin on se sitten hyvä, että on pikkusen turvaa siinä. Kyllä. No, me jäämme lukemaan niitä sitten Ilta-Sanomista. Toivottavasti ei ikinä tule, että Timo ei suojeli omaisuuttaan. Ja... ei, mutta se on tämmöinen jo. Hei, kiitoksia sinulle. Oli tosi hauskaa höpötellä. Hei, oliko teillä muuten Niklaksen kanssa podcasti? Käykää ihmiset kanssa kuuntelee. Se löytyy myös Spotifysta. Joo. Millä nimellä se löytykään? ProBody? ProBody nimellä se on. Että sitä on aina silloin tällöin pietty. No niin. Tämmönen tarkoituksena, kun se on semmoinen IFPP Pro. Jos mä joskus saan sen kortin, niin sit mä tuun. Sitten sä tulet sinne vieraksi. Joo. Toni Kohonen oli meillä tuossa hienojen laitteistojensa kanssa meillä vieraana. Siinä oli vähän äänenlaatu ja tosi hyvä, että siinä sai hyvää palautetta. Toni ei tuommoinen ATK-insinööri oikein ole. Se ei sanonut niitä vehkeitään pelittämättä. Jotain sieltä sai selvä. Millainen mikrofoni sulla muuten? Näytä nopeasti. Onko sulla... sulla on hyvä äänenlaatu. No, mä en voi oikein näyttää, koska se on toi mun kamera. Mulla on siinä toi tykkimikki. Okei. Mä mietinkin, että sulla on hyvä kuulla toi ääni tuossa. Mutta okay, hei, eikö sun tommonen, mikä suuntautuu tänne? Joo. Hei, kiitoksia. Tsemppii treeneihin, Pekka. Me jäädään oottelemaan sun kisakautta. Kuin myös. Jeppistä. Kiitos, moro. Palataan.